aloitetaan kuulemalla nyt ensin panelisteja siitä, että miten te koette niin kuin parantumisen prosessin teidän omasta näkökulmasta. Toisin sanoen, että miten te niin kuin määrittelette parantumisen. Ja Sami voisi vaikka aloittaa. Mä ottaisin Samilta ehkä, haluaisin niin kuin kuulla sun määritelmän ensin, että miten sä niin kuin, vaikka tieteellisesti niin kuin eka avaat sitä ja miten sä itse avaat sitä sitten. Todella haastavia kysymyksiä, siksi mä muljauttelen silmiäni, että aika syvämpää tai vaikeeseen heti kaikkein vaikeimpaa, että kiteyttää, että mitä on parantuminen. Mutta jos ajattelee niin kuin Ayurvedan näkökulmasta, niin ihminen on tosi moniulotteinen olento. Että meillä ei ole pelkästään fyysinen keho, vaan meillä on niin kuin keho-mielijärjestelmä, mieli ja tunteet ja ajatukset. Sitten meillä on prana-keho, mikä tarkoittaa elämän energian virtausta. Sitten meillä on vielä tämmöinen niin sanottu viisauskeho, joka liittyy meidän maailmankuvaan ja siihen, että vastaako meidän maailmankuva todellisuutta laisinkaan vai onko se täynnä virheitä, joka saa meidät niin kuin satuttamaan ja loukkaamaan itsemme uudestaan ja uudestaan. Ja sitten vielä muita tasoja on niin kuin ihmisessä ja mun nähdäkseni parantuminen on niin kuin vähän erilainen polku kaikille. Hyvin usein se näyttää olevan sellainen, että se lähtee niin kuin kehollisesta terveydestä ja ravinnon säätämisestä ja muuttamisesta. Mutta sitten joillakin se lähtee jostain suuresta oivalluksesta tai jonkinlaisen niin kuin minäharhan lievittymisestä tai jostain sellaisesta niin kuin tavallaan psykologisesta asiasta ja sitten laajenee niille eri tasoille. Ja nyt modernissa maailmassa meidän haaste on just se tosi kapea ihmiskuva, jossa me ei nähdä sitä monitasoisuutta, vaan me näperretään jonkun yksittäisen pienen aspektin ympärillä, niin kuin vaikka hoidetaan maksaa tai hoidetaan jotain vasenta korvaa ja sitten se muu ihminen jää vähän niin kuin tämmöinen laaja kysymys, ei voi muuta kuin yrittää antaa laajan vastauksen. Ja tässä meillä onkin aikaa pureutua siihen, että miten tämä sitten oikein määritellään ja mitä kaikki ulottuvuuksia tässä on. Mites onko Ossilla tähän jotain? Miten nämä parantumisen? No henkilökohtaisella tasolla uskon kyllä siihen ja yleiselläkin tasolla kvanttipohjaisesti. Mutta mielenvoimaa on niinku tosi aika paljon. Mä työskentelen tosi paljon semmoisilla niinku tuntemattomilla alueilla mun omassa työssä. Ja on niinku kauttaaltaan elämässä joudun tosi paljon liikkumaan epämukavuusalueella ja kyseenalaistamaan ja kokemaan ja luomaan niitä omia uskomusjärjestelmiä omien kokemusten ja havaintojen kautta. Ja mulla on ollut semmoisia niin omia parantumiskokemuksia, missä se mielen voima on muokannut sitä todellisuutta ja kaiken näköisiä läheltä piti tilanteita, missä sitten se, että mä vaan niin uskon siihen, että mä klaaraan tämän ja saan sen niin kehon monipuolisesti kuntoon, niin se on ainakin omakohtaisesti tuntuu, että se on toiminut. Yleisemmässä kuvassa hiilaaminen, parantuminen. Ehkä mä näen sen semmoisena linjautumisena ja ylipäätään tää tämmönen syntropia-entropia kahtiajako, että asiat hajaantuu ja rikkoontuu tai sitten linjautuu ja geometristuu ja harmonisoituu ja se on niinku se, mistä se hyvä olo ja kestävät rakenteet entropian päälle ei niinku rakennu uutta ja kestävää syntropian päälle rakentuu ja se, miten sitä syntropiaa henkilökohtaisessa elämässä voi ilmentää on sen kanssa, että on linjassa asioiden kanssa. Se linjassa asioiden kanssa oleminen on sitä henkilökohtaista geometriaa, joka on sitä rakentuvaa sekä itsistä ulospäin että suhteessa ympäristöön että suhteessa itteensä, niin se linjassa tasapainossa oleminen on niin kuin avainasiassa. Se, että oppis näkemään maailman mahdollisimman vähän rikkinäisen, optimistisena. Semmoinen Peter Pan mentaliteetti johtaa myös kyllä ainakin oman käsityksen mukaan parempaan terveyteen kuin se, että kaiken kanssa on vastahankaa ja kaikessa näkee huonon ja negatiivisen. Joo.
Mites Antin näkemys tämmöisestä parantumisesta? Miten sä määrittelisit sen? Samin määritelmä oli varmaan aika kattava, mutta oman toimen perspektiivistä niin työskentelen paljon alitajuisten ohjelmointien ja rajoittavien uskomusten tai tämmöisten muiden niin kuin psykologisten juurisyiden kanssa, niin siitä perspektiivistä aika moni ongelma tai semmoinen oire tuntuu johtuvan siitä, että ollaan niin kuin joko vahvasti kiinni menneisyydessä tai sitten ollaan niin kuin nojallaan tulevaisuuteen niin paljon, että nykyhetkessä toimiminen sitten sekä vaikka yksilötasolla että vaikka solutasolla ei ole optimia, niin parantuminen on ehkä sitten sen huomion tai semmoisen niin kuin tilannekuvan päivittyminen lähemmäksi nykyhetkeä. Siitä harvoin on aika haittaa. Tosi kiinnostavaa. Lääketieteellinen näkökulmahan voisi olla just semmoinen vähän toimintakyvyn palautuminen, niin kuin vähän mitä Savi mainitsi, että sitten niin kuin katsotaan korvaan tai katsotaan nenään tai vastaavaa, yritetään niin kuin akuutisti saada hoitoon asiat, tai sitten just tämmöinen vähän psykologinen näkökulma, mielen eheytyminen vähän, mitä Antti sivuutti tässä ja Ossikin. Selkeästi semmoinen niin kuin tasapaino, entropia, syntropia. Ja ehkä kommentoin myös tuo, että oliko se tämmöinen entropia, syntropia just tämmöinen vähän niin kuin kauhutasapaino, että on kaaosta ja järjestystä ja sitten niin kuin niiden kanssa tasapainottelu. Sitäkö sä Ossi sillä tarkoitit, jos kaivaudutaan siihen vielä? Tarkoitin silloin sitä, että me ajatellaan entropiaa, se, että asiat menee tomuksi ja palautuu pieneksi ja epäjärjestykseen, niin että se on jotenkin niin kuin luonnollinen tapa asioille olla, että kaikki niin kuin hajoaa jossain vaiheessa, mutta yhtä hyvin mun mielestä voitaisiin ajatella sitä, että me luodaan vahvoja pysyviä sidoksia ja vahvoja verkkoja, joiden päälle rakentuu uusia asioita, ja se on niin kuin sitä syntropiaa ja se on lopulta myöskin sitä geometriaa ja harmoniaa. Joku oli nyt tehnyt uutta matematiikkaa ja käsittääkseni todistanut, että matemaattisesti, että eetteri onkin niin kuin geometria. Että kaikkeuden ympäröivä ja yhdessä pitävä voima on geometria. Tämmöistä niin lueskelin. Pitää paneutua syvemmälle, mutta ainakin omaa korvaan kuulostaa järkevältä. Niin, olisi hauska tietää, mikä on sitten niinku tämmöisen niinku terveyden geometria sitten niinku moniulotteisesti. Ja itse siis näkisin just tälleen hyvin samalla lailla ja myös tämä niinku just henkinen ja kokonaisvaltainen näkökulma, niinku tämmöinen tasapaino ja yhteyden löytäminen on niinku itsellä tosi tärkeä, että just tulee se yhteisympäristö, mitä Ossikin sanoi, että sitten kaiken kanssa pääsee vähän niin kuin sinut, että on ikäviä asioita, on asioita, mitkä ei toimi, on toimivia asioita ja voi hyväksyä sen ja olla rauhassa. Se, että niin kuin rauhasta lähtöisin oleva mentaliteetti, että myös tavallaan miten me voidaan luoda lisää ongelmia just sillä kaikella suhtautumisella ja just ohjelmoinnilla ja niin edespäin. Että olen kyllä hyvin samaa mieltä. Onko Samilla kommentoitava näihin meidän kommentteihin sillä, mitä me kosketettiin nyt tässä? Joo, mä otin muutamia hyviä asioita tässä niin kuin ylös, että esimerkiksi tämä entropia ja syntropia on aika hyvä tämmöinen niin kuin teema tai tämmöinen konseptipari, jota voidaan käyttää ehkä tässä enemmänkin. Ja se, että todellisuus ja että elämässä on jotain niin kuin geometrista, on erittäin tärkeä pointti. Sitähän tavallaan kaiken taustalla olevaa suurta voimaa on sanottu monesti esimerkiksi arkkitehdiksi. Ja se mun mielestä merkitsee juuri sitä, että kaiken taustalla on joku tietty äly tai järki tai logiikka tai rakenne tai joku, että kaikki ei ole vaan hajoamista ja kaikki ei ole vaan kaaosta. Ja sitten, että ihminen voi niin kuin ymmärtää tästä elämästä jotain, vaikka me usein sanotaan, että me ei voida ymmärtää tästä niin kuin mitään, koska pohjimmiltaan se tuntuu olevan suuri mysteeri. Mutta silti samaan aikaan on totta se, että on olemassa joku geometria, on olemassa joku rakenne, on olemassa joku periaatteisto tai joku, ja jos me ymmärretään siitä enemmän, niin me pystytään niin kuin elämään sen harmonian ja sen mukaisesti. Ja sitten taas
sairastuminen ja hajoaminen, tai ainakin turha hajoaminen tai turha sairastuminen, johtuu siitä, että me ei niin kuin eletä sen luonnonlain mukaisesti. Mä ensimmäisen kerran, kun mä tästä asiasta innostuin, niin mä katsoin sellaista dokkaria Yleltä, jossa haastateltiin natiivi tällaisia niin kuin heimopäälliköitä ja parantajia, ja ne puhui just siitä, että nykyajan ongelma on se, että me ei enää ymmärretä luonnonlakia eikä me kunnioiteta luonnonlakia. Kaikkialla vallitsee syyn ja seurauksen niin kuin suhde, ja jos me mennään vastoin sitä, mikä on maailman luonnollinen järjestys, niin siitä seuraa tuhoa ja hajoamista ja sairastumista ja näin päin pois. Ja tietysti vedisen perinteen keskeinen konsepti on dharma ja taa, jotka molemmat tarkoittaa niin kuin sitä luonnonjärjestystä. Niin tällä kannalla niin kuin mä oon, että tosi monet on eri kannalla. Ne on sillä kannalla, että me voidaan vaan kaikki kuvitella ja ei ole mitään rajoja, ei ole mitään lainalaisuuksia, kaikki on vaan mielen rajoitteita. Ja jos me vaan ylitetään kaikki mielen rajoitteet, niin sitten niin kuin me voidaan olla ihan mitä vaan. Ja siihen mä en niin kuin siihen leikkiin lähde. Mä oon hyvin samaa mieltä, että toi munkin planetaarisen kehon toimintamalli perustuu just hyvin samaan filosofiaan, että se mitä me tehdään luonnon kanssa, niin me tehdään se itsellemme jollain tasolla. Ja silloin niin kun se kohtelu näkyy siinä meidän terveydessä, että jos se meidän ympäristö voi huonosti, niin luultavasti mekin voidaan huonosti. Hyvä esimerkki on tästä, kun lähtee metsään ja siellä on vaikka jotain vähän semmoista joutomaan tyylistä, ei ole ihan hirveän niin kuin hyvää sammalta niin sanotusti. Ja siellähän kasvaa valkokärpäsieniä ja sun muita tämmöisiä ei niin hyviä sieniä. Ja se on mun mielestä aika lailla suoraan johdannainen siihen, että miten sitä on kohdeltu sitä maata, milleen se maaperä voi, milleen ne sienirihmastot voi, kuinka vanhaa se on se maaperä, kuinka paljon se on saanut olla siellä, elää ja kehittyä. Et siis tää, että kaikki on muokattavissa meidän haluamalla tavalla on niinku myös yksi ehkä semmoinen niinku just mihin mä en myöskään ehkä lähde samalla tavalla. Että mitäs te olette mieltä tämmöisestä, mitä Sami tässä Antti esimerkiksi reflektoi? Niin, kyllä varmaan yksi semmoinen sudenkuoppa, mihin tässä nyt on modernin aikana törmätty, niin on ajatus siitä, että voisi olla erikseen niin kuin yksilöterveyttä ja yhteisöterveyttä ja ympäristöterveyttä. Että niitä voisi jollain tavalla pitkän aikaa pitää toisistaan erossa. Ja tämä tämmöinen holistinen näkökulma tai tulokulma, mitä nyt sitten taas kovasti trendaa vaikka niin kuin tämmöisen biohakkeroinnin niin kuin jälkimainingeissa, niin siihen se juuri oikeastaan palaa. Ja voisi kuvitella, että samalla kun semmoinen näkemys yleistyy, niin kasvaa suosiossa myös semmoiset lääkkeet tai semmoiset metodit tai semmoiset tavat, jotka adressoi näitä kaikkia tasoja, eikä pelkästään niin kuin Sami sanoi, että on vain korvalääkäri. Semmoinen varmaan niin kuin tulee tiensä päähän nopeasti. Meillä on meidän tietoperinteessä ja meidän kulttuuriperinteessä paljon semmoisia tapoja, joita me ei ehkä ihan niin kuin hyvin ymmärretä vielä, että miksi on tehty jollain tietyllä tavalla. Ja nyt aletaan huomaamaan, että pelkästään niin kuin päivän käyttäminen niin kuin yksilöterveyteen niin ei niin kuin riitäkään, että tunnit loppuu kesken. Että tarvitaan semmoisia niin kuin integraalimetodeja, jotka ikään kuin adressoi yhtä aikaa monta eri tasoa. Ja tämmöisiä mä tykkään keräillä. Tosi hyvä. Mulla tuli tosta mieleen muun muassa semmoinen niin kuin sosiaalinen terveys oli tuossa joku puoli vuotta sitten TED-puhe siitä, että itse asiassa tämä dimensio on nyt jäänyt jotenkin varjoon, niin kuin, että mitä on sosiaalinen terveys ja sosiaalinen hyvinvointi. Et jos ei sitä ota siihen niin kokonaistarkasteluun, niin ollaan tosi hukassa. Ja just joku tämmöinen vähän niin kuin laajempi interventio ja lääke, mitä voisi kuvitella vaikka tämmöiseen mielenterveyteen ja myös sitä kautta sosiaalisen terveyteen, on just tämmöiset vaikka piirityöskentelymetodit, mitä mä oon itse tutkinut. Että siis semmoinen, että me tullaan jotenkin tehokkaammin sosialisoitumaan yhdessä, kun me ollaan yhdessä. Ja on semmoinen tietynlainen mun mielestä niin kuin lähestyminen. Me voidaan mennä tietysti näihin ratkaisuihin myöhemmin, mutta tuli vaan mieleen tuossa niin kuin silleen, että jotain tämmöisiä niin kuin
tapoja tehdä ne asiat tehokkaammin ja fiksummin ja myös sekä perinteisemmin myös sitten, että miksi ne tehdään niin. Näin se on. Onko se jotain niinku ongelmakohtia lisää, että tavallaan nyt me niinku vähän sivuutettiin niinku sitä, että mitä ehkä tässä ajattelussa on ehkä vähän vinksalla, että okei, että me voitaisiin erottaa ympäristö, kontrolloida sitä ja että ympäristöä voitaisiin voida pahoin ja sitten me voitaisiin voida hyvin, että nämä asiat me ollaan aika samaa mieltä siitä. Onko jotain muita semmoisia niin nostoja tavallaan, että mikä Samilla on esimerkiksi se juurettomuus, sä oot sitä mieltä, että juurettomuus on niin siellä ytimessä, haluatko sä vaikka puhua siitä vähän, niin kuin, että mitä se tarkoittaa? Joo, no se on myös tosi laaja aihe. Mä niin mietin sitä, että niin, juurettomuus on niin kuin konsepti, joka merkitsee sitä, että meillä on ollut täällä aika pitkä evoluutio, jossa me ollaan eletty tietyllä tavalla luonnon kanssa ja niin kuin mä uskon, että meillä on kehittynyt aika kokonaisvaltaisia sellaisia kulttuureita. Tietenkin välillä kulttuurit voi hajota jonkun nälänhädän tai jonkun ympäristön tekijöiden muutoksen tai sodan tai jonkun takia, mutta jos ihmiset pystyy elämään niin kuin pitkään jossain tietyssä ympäristössä ja elinkeinossa ja hyvin samantapaisesti, niin mun nähdäkseni siellä niin kuin kehittyy aika kokonaisvaltainen näkemys ja se sopeutuminen siihen tiettyyn johonkin on niin kuin, se on pitkän vuosisatojen, vuosituhansien tulosta. Ja sitten taas nyt tämä nykymaailma on muodostunut supernopeasti ja me ollaan niinku, me ollaan erkaannuttu monista sellaisista asioista, mitkä on meille todella luontaisia ja tarpeellisia. Siis niitä voisi luetella vaikka kuinka paljon, mutta otetaan nyt vaikka tällainen esimerkki, että kun mä opiskelen sitä aikuiskasvatustiedettä Helsingin yliopistossa, niin sitten meillä on esimerkiksi siellä vaikka tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen näkökulma johonkin terveyteen tai johonkin. Ja sitten kun sä kuuntelet sitä yhteiskunnallista näkökulmaa siihen terveyteen ja eriarvoisuuteen ja moniin tällaisiin niin kuin teemoihin, mistä nykyään puhutaan, niin sä huomaat, että missään ei puhuta mistään tavalla, että mikä on niin kuin ikään kuin luonnollista. Niin kuin esimerkiksi, että jos ihminen on, tai vaikka että leijonat ei ole keskenään yhtä rohkeita, korpit ei ole keskenään yhtä älykkäitä ja karhut ei ole keskenään yhtä voimakkaita, vaan luonnossa on niin kuin tiettyä tämmöistä niin kuin erivertaisuutta eri asioissa. Ja sitten nykyinen tapa tarkastella vaikka ihmisten erivertaisuutta ei ollenkaan ota huomioon, tai voi olla, että se on hyvin marginaalinen näkökulma, että mikä on niin kuin luonnollista. Että ajatellaan vaan, että kaikki johtuu nyt tästä yhteiskunnasta ja sen ongelmista, ja nyt meidän täytyy taistella näitä asioita vastaan niin kuin siinä, että miten yhteiskunta muuttaa vaikkapa jotain tasa-arvojuttuja tai muita esimerkiksi. Että meillä ei ole enää sitä yksilön vastuuta samalla lailla, että mitä ihmisen kuuluu itse tehdä, vaikka pysyäkseen terveenä tai edistääkseen omaa hyvinvointia tai asemaa tai muuta tällaista. Niin tämä on nyt vain yksi konsepti siitä juurettomuudesta, että kun me irrotetaan ja siirrytään johonkin moderniin ikään kuin epäluonnolliseen kontekstiin, niin se koko meidän tarkastelutapa saattaa jäädä tosi suppeaksi. Ja sitten se meidän koko tavalla me haukutaan väärää puuta vähän niin kuin tosi monessa asiassa. Niin ehkä tällainen voisi nyt alustaa juurettomuuden ideaa. Joo, saanko mä kysyä vielä nopeasti tarkentamaan silleen, että mulla tuli mieleen tässä, että hirveästi just sote-asioihin halutaan nyt ratkaisuja, tämmöisiä yhteiskunnallisia logistiikan järjestelyjä, resurssin optimointia ja kaikkea. Niin koetko sä, että tässäkin haukutaan väärää puuta, että ollaanko me jossain tavallaan, että onko meillä jotain muuta ongelmaa loppujen lopuksi siinä ympärillä, että onko meillä resurssit muualla, puhutaanko me vääristä resursseista, että jos just luonto, että just tämä luonnollisuus ja tämmöinen, niin haluaisitko sä nopeasti sivuttaa asiaa? Joo, no siis toikin on varmaan niin semmoinen laaja poliittinenkin kysymys ja näin, mutta yksi näkökulma mikä mulla on tuohon on se, että siis meidän sairaudethan on elintapa- ja elintasosairauksia, joita ei ollut esimerkiksi muutama vuosisata sitten. Että jos me pystytään kerran ruokavaliolla ja elämäntavoilla ja muilla
välttämään näitä elämäntapasairauksia ja elintasosairauksia, niin tavallaan nyt me ollaan vaan keskitytty maksamaan se joku 20 miljardia vuodessa niistä elintapasairauksista ja se koko niin kuin, sairaudenhoitojärjestelmä on niin kuin kyykkää ja silti niille ei usein ole kuin joku yksi pilleri johonkin asiaan, niin kuin vaikka johonkin metaboliseen oireyhtymään, niin sitten tai kakkostyypin diabetekseen on se yksi lääke. Mutta oikeasti meillä on niinku ihan valtava repertuaari erilaisia toimenpiteitä, luonnollisia toimenpiteitä, mitä me voitaisiin tehdä. Ja siis mun mielestä pitäisi niinku miettiä sitä, että pitäisikö jollain tavalla tämä voi olla huono idea, mutta välillä mietin sitä, että pitäisikö jollain tavalla niinku verottaa huonoista elämäntavoista ihmisiä. Et jos ihmiset tahalleen sabotoi omaa terveyttä ja ne ei niinku kanna itse minkäänlaista vastuuta, niin pitäisikö sillä olla joku hinta, eikä niin, että kaikki maksaa. Ja sitten tavallaan niin kuin, osa ihmisistä ei ole valmiita näkemään vaivaa sen eteen. En mä tiedä, tämä on tämmöinen kysymys ja pohdinta. Joo, mielenkiintoinen. Just tavallaan hyvin vastasit tuohon, että resursseja voi olla erilaisia ja onkin, ja sitten miten me tungetaan niitä. Mitäs Kirjalainen haluaisi kommentoida? No tuli tässä nuoren vastauksesta mieleen toi Biohackeri Centerin tai Hololive Centerin Teemu Arina totesi musta hyvin, että koko biohackeriskene käytännössä on ikään kuin luonnollisen elämäntavan puuttumisen kompensointia jollain tavalla. Ja kaikkihan meistä tykkää niin kuin teollisuudesta ja teollisuudesta, että olen ainakin itse niin kuin fani, mutta siitähän me varmaan tässä niin kuin osittain parannutaan. Että sen teollistumisen ajan tai teollisen ajan tämmöiset tavoitteet tai rajoitteet tai niin kuin realismi, niin ainakin pitkälti muutti sitä niin kuin semmoista rytmiä tai syklisyyttä, joka ehkä agraarikulttuurissa vielä oli läsnä. Ja voisin kuvitella, että ainakin joku osa meidän tämmöisistä oireista ja sairauksista johtuu siitä, että se teollinen yhteiskunta ikään kuin vaati meitä semmoiseen niin kuin yhteiseen rytmiin ja vähän niin kuin just Sami mainitsemista yksilöllistä eroista riippumatta vähän niin kuin samaan muottiin. Että se otti kantaa niin kuin koulutukseen, mutta myös sitten ravintoon ja päivärytmiin ja kaikkeen. Ja nyt me vähän niin kuin larpataan niin kuin sitä mallia vielä, vaikka meidän yhteiskunta oikeastaan nyt ei enää ole niin kuin varsinaisesti teollinen. Että meidän BKT:stä varmaan niin kuin teollisuudesta nyt varsinaisesti niin kuin tämmöisestä vuoroteollisuudesta niin tulee aika pieni osa. Ja me voitaisiin nyt ehkä tarkastella jo vähän niitä malleja, että onko meidän yhteiskunnan tämmöiset isot yhteiset rytmit tai käsitykset, niin onko ne vielä ajantasaisia vai onko ne ikään kuin vielä sitä teollisuuden heijastumaa tai kaikua. Joo, taas se yhteiskuntaideaali ohjelmointi tietyllä tavalla myös, mistä sä puhuit se meidän, niin kuin, että mitä me kuvitellaan, että mihin muotteihin me niin kuin halutaan mennä ja ne just protokollat ja vastaavat, mä oon tosi samaa mieltä. Ja Sami, kun mainitsi, että mikä on nyt vaikka yhteiskunnan tai yksilön, niin kuin, miten vastuu yksilön terveydestä tai yhteiskunnan terveydestä jakautuu, niin varmaan yksi teollisen ajan semmoisia diilejä oli, että me niin kuin vähän luovuttiin siitä yksilön vapaudesta ja yksilön vastuusta. Me saatiin niin kuin tehokkaampi systeemi, kun kaikki niin kuin teki pienen kompromissin siinä, mutta tällä hetkellä se diili ei välttämättä niin kuin pelaa meidän eduksena. Näin se on. Ossi, olisi kiva kuulla, kun sulla on täällä tää Wild Restaurant ja uudenlaista ruokakulttuuria, erilaista syömisen meininkiä, raaka-ainemeininkiä. Niin mun mielestä taas ihan kiinnostavaa kuulla, kun puhuttiin just tästä, että oikein siirryttiin vähän teolliseen aikaan ja erilaisia tottumuksia. Ja tuli varmaan myös vähän niin kuin se, että prosessoitu ruoka, kaikki tämmöiset jutut. Niin haluaisitko sä kommentoida tästä niin kuin vähän ruokailuperspektiivistä, koska tämä ruoka-asia on tosi tärkeä niin kuin tämmöisen niin kuin ympäristöasioidenkin kannalta ja niin kuin tämmöisen kestävän kehityksen kannaltakin periaatteessa. No joo, tosiaan kuten sanottu, niin mun niin kuin saralla on aika vähän tutkimusta ja aika vähän varmuutta siitä, hirveän vähän keskitytään yleisesti ravinnon ja ruoan puolella vaikuttavuuteen, siihen terveyteen, ehkä just mitä viitattiin, että biohack-kulmia, niin
siellä aika usein ne ratkaisut on sitten tämmöisiä yksittäisiä vempaimia tai että sairastutaan syöpää ja ruvetaan syömään parsakaalia. Että se on niin kuin ihan hyvä, että siihen jollain tavalla reagoidaan, mutta tämmöiset niin gadget, vempain-tyyppiset ratkaisut niin ei välttämättä ole niin kuin kaikista kestävimpiä. Mun oma ajatus siitä on itse asiassa, uskon tämmöisiin niin kuin yleisempään universaaliin harmoniaan. Sehän on mielenkiintoinen teknologia, on esimerkiksi EES, Enhanced Energy System, mikä on Suomessa yksi paikka tuolla Pikkuhaapalahdessa, missä on tämmöinen väpätysnäyttö, joka ampuu tämmöistä, siitä voisi kertoa enemmänkin teknologiasta, mutta joka tapauksessa luo tämmöisen vorteksimaisen systeemin tämmöisellä niin sanotusti universaalilla harmonialla, joka on ihan määritettävissä joku 70-90 millivolttia, mikä se nyt oli, millä tällä niin samalla systeemillä kuulemma palautetaan NASA-astronautteja siis niin kuin maapallon olosuhteisiin, kotoutetaan niitä tämmöisellä universaalilla harmonialla. Se ehkä toi on se toinen puoli, mitä mä ajattelen, että pystytään tekemään. Kyllä mä uskon, että se ruoka, nämä kaikki asiat liittyy aika sillä tavalla saumattomasti toisiinsa, mutta se niin kuin luonnon viisaus monessa kohdassa, että se, että luonto ja keho niin kuin, että pystyy luottamaan siihen, että ne tietää, ne on niin kuin ohjelmoitu sillä tavalla, että ne parantaa itseänsä, kun niihin vaan annetaan se tilaisuus. Ja sitten niin kuin ravinnon puolelta, niin mitä se semmoinen tilaisuuden antaminen sille luonnolle ja keholle on, niin mä itse uskon siihen, että se on jollain tavalla levollista ja monipuolista, niin kuin moninaista, tasapainosta. Se, että siinä ei ole sitä pakottamista mielen tai kehon, tai totta kai voi tehdä erilaisia puhdistuksia ja paastoilla ja riipuutata kehoa ja tehdä sitä, mutta se niin kuin perussysteemi pitäisi olla. Et esimerkiksi jos nyt ajatellaan vaan niin kuin ihan vaikkapa jotain syöpähoitoa, tai siis aivan hyvin voisi, otetaan tämmöinen niin kuin tosi typerä, tai siis tosi niin kuin tämmöinen kuin far-fetch, kaukaa haettu ajatus, että syöpää lähdettäisikin lääkitsemään sillä, että annettaisiin keholle mahdollisimman monipuolisesti mahdollisimman puhdasta ruokaa, joka olisi mahdollisimman avoimessa muodossa ja mahdollisimman imeytyvänä, niin että keholla olisi olemassa käytössä kaikki puhdas, jolloin se pystyisi mä en ymmärrä sitä, että kuulostaa vähän mutkien suoraksi vetämiseltä totta kai, mutta oma logiikkansa siinä on myös olemassa, että jos meillä on olemassa se viisaus ja itseohjautuvuus meidän tuolla temppelillä, niin että miksei sillä antaisi tilaisuutta, tai mikä siinä olisi, olisi että ainakaan mennä sinne ihan hirveästi riskejä, että suhtauduttaisiin tämmöisen liiketoimintamalli on rajallinen. Joo. Kyllä kai sitäkin kaikenlaisia ratkaisuja keksisi, miten se voisi toteuttaa. Joo, se varmaan lienee niin kuin seuraava duuni. Mutta se harmonisuus, se, että se ehkä vähän palataan aiempaa keskustelua tästä, että mitä se parantuminen ja hyvinvointi yleisesti voisi olla, mutta yksi tapa nähdä ihmisen hyvinvointia, sairastumista ja tervehtymistä on tämä tämmöinen jonkunnäköinen nollasumma peli kaikesta siitä aaltoliikkeestä ja väpätyksestä ja energiasta, mikä meihin päivittäin meidän elämässä kohdistuu. Erilaiset ulkoiset tekijät, meidän suhde erilaisiin asioihin, työympäristöihin, ystäväpiiriin, läheisiin, ravintoon, luontoon, elinympäristöön, mistä se elämä nyt sitten koostuukaan, kenties vääränlaiset sähkömagneettiset säteilyt tai mihin, mutta joka tapauksessa että se on se, että ihmisen terveyden voisi nähdä semmoisen niin kuin kokonaisuutena kaikesta siitä aaltoliikkeestä ja energiataajuudesta, mikä itseen kohdistuu, ja sitten sitä pystyisi jonkin verran itseään vielä järjestämään ja miettimään sitä, että miten tämä kaikki, miettimään sitä, treenaamaan omaa mieltä, olemaan sellaisessa asennossa, että mä prosessoin sen kaiken aaltoliikkeen jotenkin niin kuin rakentavaan muotoon,
että me itse pystytään siihen vaikuttamaan jonkin verran, mutta että kuitenkin se siis kun mä teen tämmöisiä asioita, missä yritetään miettiä joku ravinnon tai joku vaikka juoman jotain energeettistä viestiä, niin se on aika hankala siinä mielessä, että sitä kaikkea on niin paljon jatkuvasti meidän ympärillä. Me eletään ihan hirvittävässä häsäisessä ja hektisessä ympäristössä, missä on muuttuvia tekijöitä aivan älyttömän paljon. Mä oon omassa työssä huomannut sen, että miten niin kuin pienet asiat vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Että yksittäiset tekijät, että on myrskyinen keli, niin se vaikuttaa suoraan siihen, miten me käyttäydytään. Ja seuraavana päivänä paistaakin aurinko, niin sitten meillä on parempi fiilis. Ja että se kokonaisuus on niin herkkää, mutta että se kokonaisuutta pystyisi puskemaan sellaiseen suuntaan, missä päästäisiin sinne kokonaisuutena lähemmäksi sitä jonkinnäköistä kokonaisharmoniaa. Että se olisi sitten, kun se on plussan puolella, niin siitä käsin sitten rakentuisi sitä hyvää tervehdyttävää kehitystä. Osapalaset ja niiden ymmärtäminen ja sitten sen systeemin käytännössä optimointia. Oli kiinnostavaa kuulla, oliko sinulla Antti siellä joku kommentti? Joo, tavallaan heijasteena tuohon Ossin näkemykseen, niin varmaan sun kyky ajatella noin, tai sun kyky niin kuin pelata noiden teknologioiden kanssa niin edellyttää sitä, että sun käsitys siitä, että mikä sä olet tai mikä ihmiskeho on, niin se on jokseenkin niin kuin erilainen kuin mitä nyt vaikka meidän sote-strategian taustalla on. Ja musta se on se niin kuin fundamentti, että minkälainen käsitys meillä on niin kuin itsestämme, että mikä tämä niin kuin keho on, mikä tämä nyt on. Ja siihen liittyy nyt, meillä on pitkä historia ja kaikenlaisia erilaisia käsityksiä. Ja on niin kuin lääketieteen historiaa tai eri tietoperinteitä tai erilaisia esoteerisia virityksiä, niin niissä on kaikissa joku oma määrittelynsä tai oma tämmöinen, jos käyttää vaikka sanaa niin kuin kehokuva aika laajassa merkityksessä, niin tämmöiset jutut, mistä Ossi puhuu, niin ne ei edes tule niin kuin mieleen meille, että me ei edes niin kuin ajatella niiden olemassaoloa, jos meidän käsitys itsestämme on vaikka niin rajallinen, että tämmöiset niin kuin frekvenssiteknologiat ei ikään kuin kuulu siihen. Tosi hyvä pointti. Että tossakin kun Ossi mainitsi sen, että yksi lähestyminen, hyvää ruokaa ja annetaan sen kehon tehdä tehtävänsä, että kuinka paljon luotetaan just siihen meidän intelligenssiin, siihen niin kuin meidän kehon viisauteen ja kuinka paljon myös ymmärretään, että mitä se oikeasti tarkoittaa, että mitä se keho on, mitä se voi tehdä sulle. Että siis itse on ainakin valaissut tosi paljon se, mitä paasto tekee ihmiselle. Että sitä niin kuin ehkä ajatteli joskus lukioikäisenä ja treenasi, niin tavallaan, että pitää syödä ja tulokset nousee ja lihas kasvaa. Ja sitten tavallaan, että jos se proteiinipiirteily jää juomatta, niin sit se ei ole niin hyvä asia. Sitten taas kun on niin löytänyt se paaston ja vastaavat, niin tajuukin, että sieltä aukeaa jotain, niin kuin, että tämmöisessä niin ketoosissa tai vastaavissa niin tiloissa, mitä voi käyttää siitä, kun aloittaa paaston, uskomattomia energiamääriä ja semmoisia niin käsittämättömiä voimia aukeaa niin kuin ihmiskehosta, mitä ei voikaan niin kuvitellakaan ennen kuin sen tietää, että mitä se on. Et paljon on niin semmoisia, mitä niin kuin ei ole tutkittu ehkä tässä niin nykytietoisuudessa, että jää tutkimatta, koska meillä on tietynlaiset tavat ja raamit ja vastaavat ja me ei ehkä ymmärtäkään sitä potentiaalia. Ja tavallaan se ero, mikä nyt on vaikka mun kokemuksessa, että jos mä käyn vaikka Biohacker Summitissa, niin siellä niin kuin edistyneemmät tieteenharjoittajat ne puhuu niin kuin jo tämmöisistä hologrammeista ja ne vastaa heidän niin kuin tieteellistä tutkimusta ja he ikään kuin operoi niin kuin sieltä tasolta ja vaikka se olisi ihan tämmöistä niin kuin tutkittua tiedettäkin, niin se kehokuva tai se käsitys jopa niin kuin ihan todellisuuden luonteesta on niin hyvin kaukana sitten siitä, kun menee vaikka terveyskeskukseen tai puhuu vaikka neuvolassa jonkun ikään kuin asiantuntijan kanssa, niin nämä niin kaukana toisistaan ne käsitykset, että on vaikea niin kuin puhua edes millään samalla kielellä niistä. Joo, siis mä voisin jatkaa esim. Juuri tästä niin kuin
tietämättömyydestä tai harhasta tai siitä, että ei ole vaan niin kuin avautunut se ymmärrys ihmiskehosta tai terveydestä tai muusta, niin mä voisin jatkaa sitä vaikka niin, että Ayurvedan näkökulmasta niin meillä on periaatteessa vähän erilaisia tapoja niin kuin hahmottaa, mutta esimerkiksi 5 syytä kaikkeen sairastumiseen ja kaikkeen kärsimykseen. Ja ensimmäinen niistä on nimenomaan niin kuin tietämättömyys, hämmennys, ymmärrys, tai siis niin kuin vajaa ymmärrys, eli avidya sanskriitiksi. Se tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että ihminen ei tiedä itseään, ihminen ei ole löytänyt todellista itseyttä, vaan se nukkuu jonkinlaisessa valeminuudessa. Ja itse asiassa se valeminuus on niin kuin toinen asmita. Eli tämmöinen, niin kuin, no Antti tietää oman työn kautta siitä erityisen paljon, mutta meidän sisällä on paljon erilaisia minuuden osia, jotka on meillä tiedostamattomia. Ja sitten kun me nukutaan niissä minuuden osissa ja ne kantaa erilaisia tunnetaakkoja ja muita raskaita energioita, niin ne saa meidät elämään tyhmästi ja typerästi ja me ei päästä siitä tietämättömyyden niin kuin harhasta ikinä pois. Ja se tietämättömyys ja se hämmennys on siis tosiaan niin laaja, että lopulta tämä niin kuin tavallaan on väistämätöntä, että meillä on se koululääketiede ja sitten meillä on kaikki tämmöinen niin kuin edistyksellisempi ajattelu. Se johtuu osittain niin kuin, tai aika isostikin siitä, että ihmisen henkinen tämmöinen niin kuin polku ja avautuminen ja ymmärryksen tietoisuuden laajentuminen ja kaikki tämä, se on niin kuin pitkä vaativa prosessi ja kaikki ei kulje sitä prosessia. Eli sun pitäisi jollain tavalla niin kuin lähteä sille tielle ensin. Ja sitten siinä tiellä se sun ymmärrys ja tietoisuus ja kaikki niin kuin laajenee ja ne minäharhat hälvenee ja vasta sitten niin kuin tulee siihen kohtaan, jossa niin voi käyttää näitä muita erilaisia keinoja, mitä se länsimainen lääketiede ei tunnusta. Ja siis mä voin sanoa ne 3 muutakin, eli sitten takertuminen ja tämmöinen niin kuin ahneus ja tämmöinen, niin kuin, että sä haluat itsellesi. Eli tässä on vähän niin kuin joku auto, että autossakin sulla on kaasu ja sitten sulla on, niin kuin, no, sulla on jarru ja pakki, mutta vähän samalla lailla ihmisellä on vaan oikeastaan niin kuin se, että sä et tiedä kuka sä oot, sit sä oot samaistunut johonkin unitilaan, mikä tulee sieltä sun sisältä valeminuudesta ja sitten sä alat haluamaan kaikkia tällaisia asioita. Sä haluat seksiä tai sä haluat mässäillä tai sä haluat vaikutusvaltaa tai sä haluat jotain muuta, mikä sairastuttaa sut. Ja sitten seuraava on vastustaminen. Eli sä et pysty kohtaamaan asioita, sä et pysty menemään jonnekin. Sä pelot ja häpeä ja kaikki rajoittaa sua ja sä oot niinku jarrut päällä. Että ei tuonne, ei tänne. Ja sitten myöskin nämä asiat saa sut niinku stressaantumaan ja ne saa sut taas tekemään tyhmiä valintoja. Ei ole moraalinen tuomio, mutta semmoisia valintoja, jotka niinku ei edistä sun terveyttä, vaan sairastuttaa. Ja sitten viimeisenä on kuoleman pelko tai pelko, mutta sitten pohjimmiltaanhan se on niinku kuoleman pelko. Mun mielestä se on myös tavallaan pahimmillaan ikään kuin, siis kuolemaahan vain symboloi jotain sellaista, mikä on niinku absoluuttisen tietämätöntä tavallaan, että myöskin niinku joku humanoidin kohtaaminen voisi olla samantyyppistä sellaista, niin kuin tämä on jotain, mitä mä en tunne ollenkaan. Ihminen aina pelkää vieraita asioita ja sitten kun se oppii tuntemaan sen asian, niin sitten se ei enää pelkää sitä. Niin tavallaan kuoleman pelko tai vieraan pelko tai tuntemattoman pelko. Joissain joogan malleissa tähän voi kuulua sitten ylpeys tai kateus tai jotain tällaisia näin, mutta tämä Patanjalin joogasutrien 5 mielenmyrkkyä malli on semmoinen, mitä tulee usein käytettyä. Niin eli siitä niin kuin, nyt tämmöinen niin kuin harppaus tämmöiseen niin kuin strategiaan, että tämmöinen niin kuin sairastumisen alkusyyt ihmisen mielessä ja tietämättömyydessä ja kehittymättömyydessä. Tämä oli oikein hyvä tiivistelmä. Nyt kun tämä ensimmäinen osio on niin kuin loppupuoliskolla, niin olisi tosi kiva kuulla vielä sit niin kuin Ossilta ja Antilta jonkun näköinen semmoinen kiteytys vielä, että millaisia just tämmöisiä juurisyitä, mitä Sami niin kuin tuossa pointtasi, että mikä teidän kokemuksesta ja tämmöisestä, niin kuin, mihin olisi
hyvä pureutua ja me päästään sitten tuossa kakkososassa ja myös yleisö reflektiossa sitten syvemmälle. Onko Ossi vai Antti, kumpi haluaa aloittaa? Odotaan, mitä sanoisin? Juurisyistä. Eli tämmöisistä vähän niinku, että mistä kiikastaa tyylisiä niinku asioita. Mistä kiikastaa? No en tiedä, kuitenkin mä sanoin tuossa aiemmin, että se on niin hektinen ja nopea ja meidän elämä ja elinympäristö, että aiemmin puhuttiin tuossa siitä juurettomuudesta, niin siihen liittyen oli semmoinen tarkentava ajatus. Siis mä olen paljon miettinyt vuosien varrella sitä, että mehän ollaan niin kuin meidän kotia esimerkiksi määritetty joku maa-alueen kautta. Sitten se yhtäkkiä katoo kokonaan, niin se juurettomuuden, siis meillä ei enää ole niin mitään paikkaa, mitä me miellettäisiin kodiksi, niin se on iso osa sitä niin kuin ihmisyyden pohjaa, mikä on tässä näin hiljattain tipahtanut pois. Tietenkin kaikki tämä teknologiat sun muut, mutta luonnosta vieraantuminen, en mä tiedä, että onko meillä niin kuin varsinaisesti sillä tavalla mitään hätää. Ihmiset puhuu siitä, että me ollaan niin kuin tässä teollisessa kuplassa ja globalismissa ja lääketieteet ja sun muuta, kaikki on samaa sapluunaa ja näin, mutta samaan aikaan niin tässä niin kuin ihan lähivuosikymmeninä niin onhan nämä niin kuin syklit ollut tosi nopeita myös viime aikoina. Jos ajatellaan tästä niin vaikka viimeistä 10-15 vuotta, minkälaisia muutoksia meillä on ihmisten tämmöisessä niin jossain jonkin tyyppisessä kollektiivisessa tajunnassa tapahtunut, niin nämä on lähtenyt sieltä, niin kuin kaikki tämmöiset joogat on yleistynyt ja mindfulnessit ja mihin ne on sitten mennyt ja biohäkit ja missä ollaan tällä hetkellä ja luontosuhteen kanssa, niin täysin sama juttu. Meillä on tosi nopeata liikettä, jos ajattelee tästä näin 1 sukupolvi taaksepäin, 2 sukupolvea taaksepäin, ollaan oltu täysin luonnossa kiinni ja sitten se ollaan varmaan joku 90-luku on ollut jonkunnäköinen niin kuin tämmöinen kulminoituma tuosta niin kuin metripizzasta ja tekistä ja siitä niin kuin paosta, siitä kaikista luonnosta irtaantumisesta ja nyt sitten taas se hengitys tapahtuu toiseen suuntaan ja mun omassa työssä, mikä on tätä luontoa ja siis se, että kuinka varmaan meistä jokaisella on ihmisiä lähipiirissä, jotka on kouluttautunut luonto-oppaiksi ja tekee työtä sen niin kuin luonnon parissa ja vaikkapa kokeista, niin silloin kun mä oon itse aloittanut kokkaamisen, niin ei kukaan ole tiennyt niin kuin villiyrteistä mitään ja nyt se on ihan peruskauraa ja samoin uudet sukupolvet on löytänyt sienestämiset ja lapset ei enää samalla lailla niin kuin meidän sukupolvet on ehkä niin kuin vihannut jotain marjastamista ja sienestämistä ja nyt nykypäivän muksut saattaa löytää siitä sitä niin kuin freesiä vaihtoehtoa sillä pleikkarin pelaamiselle. Että se niin kuin, että kehitys ei ole niin kuin pelkästään huonoa, vaan tosi nopeata tapahtuu tätä aaltoliikettä ja nyt niin kuin tämä yleinen kollektiivinen, mitä tässä on ollut näitä. Ehkä tuo pandemia-homma on ollut tähänkin hommaan, että se on tullut niin yksittäisenä ruiskeana ja pulssina, että ihmisten niin kuin jonkun näköinen pysähtyminen ja pakottaminen siihen, että pitäisi niin kuin omilla aivoilla ajatella ja nyt se tapahtuu niin kuin kollektiivina, niin se, mun mielestä se, että ihmiset tekee tosi siistejä juttuja tosi eri aloilla ilahduttaa todella paljon ja emme siinä mielessä ole niin kuin tästäkään niin kuin tämmöisistä ajatuksista, mistä tässä keskustellaan, niin mun mielestä se on niin vääjäämätöntä, että tämän tyyppinen ajattelu on lisääntymässä ja on lisääntynyt jo ihan hirvittävän paljon. Että me tehdään sillä tavalla, että ei niin varsinaisesti ole niin mitään isompaa. Tietenkin me ollaan niin hirvittävän malttamattomia, että kaiken pitäisi olla tässä ja nyt ja maailma valmis, mutta siitä huolimatta, että se ei niin ole, niin kehitys mun mielestä menee tosi monissa kohdissa nyt niin tosi kovaa kyytiä oikeaan suuntaan. Näytän peukkua. Samaa mieltä. Joo, ja tämä on todella hyvä. Ei tosiaan just semmoinen osoittelu on haastavaa ja kun kaikella on kumminkin sitten tasapainottavia elimiä ja löytyy ratkaisuja aina sitten meillä on erilaisia toimintoja, mutta tietysti olisi kiva kuulla vielä Antilta, jos haluaa jollain tavalla
sitä kenttää vielä rajata, että ymmärretään vähän, että mistä me halutaan seuraavaksi toisosiossa keskustella. Joo, jos tekoälystä voidaan keskustella vasta tauon jälkeen, niin sitten on helppo yhtyä nuoran ja palonevan loppukaneetteihin, että hätä ei todellakaan ole tämän näköinen. Ja joissain tämmöisissä wellness-piireissä tunnetaan tämmöinen termi kuin healing fantasy, että on tämmöinen jonkinlainen niin kuin asioiden tila, jota me odotellaan, että sitten kun on jollain tavalla mukavasti, niin sitten mä lähden tästä salille tai sitten mä voin niin kuin lakata stressaamasta tai sitten mä voin niin kuin olla mukava toisille, kun mulla on niin kuin nämä asiat tässä tai mitä tahansa. Ja tämän niin kuin keskustelun lähtökohta oli tämmöinen, niin kuin, että parantuminen, niin siinä parantumisessa itsessään on semmoinen pieni niin kuin ansa, että siinä ikään kuin ollaan menossa niin kuin johonkin ja odotetaan, että jotain tapahtuu. Ja mun kokemuksessa koko meidän järjestelmä, niin kuin Ossi tuossa keskustelun alussa vähän niin kuin viittasi, että se järjestelmä tavallaan niin kuin hakeutuu kohti jonkunlaista optimia tai jonkunlaista terveyttä jatkuvasti, jos sitä ei niin kuin erikseen estä. Ja sitten Sami luetteli näitä erilaisia esteitä, joita sinne voi niin kuin kasailla niin kuin vaikeuttamaan, että on täysin niin kuin pöljä tilannekuva tai on hirveä niin kuin hinku johonkin ja ihan muuhun. Ja näissä vanhemmissa tietoperinteissä aikana on hyvin listattu, että niitä nyt ei tarvitse enää lähteä uudestaan veikkailemaan. Mutta mulla on sama kokemus, että meidän järjestelmä, sekä yksilökohtainen järjestelmä että tämmöinen laajemmat järjestelmät, niin ne tavallaan niin kuin tekee jatkuvasti parhaansa. Että ne pyrkii johonkin niin kuin hirmu hyvään. Ja tyypillisesti niin se suurin ongelma tai suurin haaste on, että se tosiaan se tilannekuva on niin kuin väärä. Ja se kuulostaa vähän semmoiselta, niin kuin, että jos nyt menee niin kuin reisiluu poikki, niin on tosi kiva, että on akuuttimedisiina, että se joku parsii niin kuin kasaan ja joku on käynyt niin kuin lääkikseen ja osaa jeesaa sitten, jos se trauma tai oire menee niin pitkälle, että tosiaan niin kuin luu napsahtaa poikki. Mutta me ei tavallaan niitä oireita paikkaamalla niin koskaan voida niin kuin terveyttä saavuttaa. Vaikka ne on tärkeitä, niin tuntuu, että semmoisen ajantasaisen tilannekuvan saattaminen tai tuominen meidän niin kuin keholle eli alitajunnalle eli kaikille niille järjestelmille, jotka tuolla pyörittää meidän hermostoa ja erilaisia fyysisiä järjestelmiä ja näin, niin siellä voi olla ihan erilainen käsitys täysin meidän tietämättä siitä, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ja se järjestelmä voi olla joiltain osin luupata jossain limpossa esimerkiksi meidän lapsuuden kokemusta tai jotain ihan jonkun muun ihmisen kokemusta tai jotain muuta. Ja näin ollen, niin vaikka se parhaansa yrittää tuoda meitä tasapainoon ja optimoida jotain meidän järjestelmässä, niin siitä yrityksestä huolimatta se ei onnistu ennen kuin sinne saatetaan joku semmoinen järkevä tieto tai tilannekuva tästä nykyhetkestä ja tästä ympäröivästä todellisuudesta. Ja tämmöinen aspekti, se vähän tuntuu loistavan niin kuin poissaolollaan sekä tässä koululääketieteen tavassa parantaa, että sitten myös monissa tämmöisissä niin kuin mielenterveysajatusmalleissa ja myös joissain niin kuin tietoperinteissä, että vaikka ne kaikki on itsessään tärkeitä ja niistä kaikista on opittavaa, niin ilman tämmöistä ajantasaista tilannekuvaa niin me ollaan tavallaan jatkuvasti korjaamassa jotain, jatkuvasti adressoimassa jotain oiretta. Tämä oli tosi tyhjentävä, hieno kiteytys. Mä sanon vain vielä sen lisäksi, että just näin, että se tilannekuva ja sitten mullakin se tilannekuva tässä planetaarisen kehon toimintamallissa on just se, että me voidaan katsoa tilannekuvaa myös meidän luonnosta ja mitä me ollaan tehty sinne meidän ulkoiselle keholle.
ja ymmärtää sitten semmoista tilannekuvaa, että mitä siellä voi tapahtuakin niissä meidän sairauksissa meidän sisällä. Että tavallaan niin kuin laajennetaan sitä meidän tilannekuvakatsausta ja sitä kautta ymmärtää sitä paremmin. Kiitos paneeli. Nyt mä ottaisin niin kuin yleisöstä kommentteja tässä välissä ennen kuin me siirrytään tauolle ja kakkososaan. Onko jotain kommentteja siellä? Mulla on tosi paljonkin kysymyksiä ja kommentteja, mutta ehkäpä päällimmäisenä tämmönen, että kuka tai mitä tai missä tai miksi on sitten kun on parantunut, mikä on se päätepiste, voidaanko ajatella, että nyt olen täysin parantunut? Mä voin ottaa yhden. No tässä on niinku tavallaan kaksi juttua, mitä tulee mieleen. Yksi on se, että jos mä taas lainaan joogasta ja ayurvedasta, niin oikeastaan lopulta parantunut ihminen on, joka on saavuttanut vapauden uudelleensyntymien ja kärsimyksen kiertokulusta. Eli tavallaan parantuminen ei ole sitä, että no niin, nyt mulla ei ole enää mitään sairauksia tai nyt musta on tullut aivan huipputyyppi, että tämän paremmaksi tyypiksi mä en voi enää tulla. No nyt sä oot parantunut tyhmyydestä ja inhimillisistä virheistä ja kaikesta, vaan se on se, että on niin kuin vapautunut uudelleensyntymien kiertokulusta ja mä en voi väittää tietäväni, onko tämä maailmankuva niin kuin totta. Onko ihminen sielu, joka on sidottu uudelleensyntymien kiertokulkuun. Sitä ei tarvitse kenenkään niin kuin pureksimatta niellä. Mä itse uskon, että kyllä me varmaan ehkä ollaan. Sitten toinen vastaus on myöskin se, että myöskin niin kuin esimerkiksi Ayurvedassa kummittelee tällainen niin kuin käsitys terveydestä, joka ei ole mun mielestä terve. Eli se on nimenomaan sellainen, että ihmisen keho toimii niin kuin ihan täydellisesti, joka joillain voi toimiakin. Ja varmaan monilla toimii ainakin hyvin lähelle. Niin kuin, et kaikki niin kuin eritystoiminta toimii, hiki ja ulosteet ja kaikki toimii täydellisesti, elimet toimii täydellisesti, immuniteetti toimii täydellisesti, kaikki sisäelimet toimii täydellisesti ja ihminen on vaan niin kuin autuutta. Eli tunteet on koko ajan harmoniassa ja tasapainossa ja sosiaalisesti ja joka tasolla ihminen on niin kuin terve. Mutta tämän niin kun, siis tekisi mieli olla tavallaan tämän näkemyksen kannalla, että joo, toi on hyvä, koska nyt me vihdoin nostetaan standardit tänne, eikä olla siellä, mihin lääketiede on niin kun jättänyt ne. Näin, että lääketieteellisessä terveyskäsityksessä, ainakin siinä käsityksessä elävät ihmiset voi olla usein hyvinkin voimakkaasti lääkittyjä ja silti ne väittää olevansa täysin terveitä. Että joo, mulla on verenpainetautia ja kakkostyypin diabetes ja niin kuin vielä tämmönenkin lääkitys, mielialalääkitys ja näin, mutta mä oon ihan terve kyllä. Niin se on niin kuin liian matala. Mutta sitten onko tässä jotain vaaraa, että se ayurvedinen terveyskäsitys onkin niin kuin tällainen näin, koska mä lainaan tavallaan, tai mä tykkään kristiuskossa yhdestä sellaisesta ajatuksesta aika paljon, joka voi olla ensin vaikea ymmärtää, miten se nyt tähän liittyisi, mutta että ihminen on niin kuin syntinen. Ja mä käännän sen niin päin, että me ihmiset ollaan aina epätäydellisiä. Ja mä oon ainakin kokenut aika paljon suurempaa vapautumista kärsimyksestä, kun mä oon hyväksynyt itseni ihmisenä, joka ei ole aivan, mä en ole täydellisen kivuton ja mä en ole täydellisen energinen joka päivä ja mä en ole täydellisessä fyysisessä kunnossa ja välillä mulla on suolistovaivoja ja silloin kun mä yritin mennä sinne ayurvediseen terveyteen, vaan mä olin niin kuin tosi takertunut siihen, että tuohon mun pitää päästä, niin mä itse asiassa olin onnettomampi ihminen. Siis niin kuin kärsin sisäisesti enemmän ja koin, että mä en ole valmis ja mä en ole perillä ja näin päin pois. Ja sitten kun mä oon alkanut vähän pitää sitä vaan semmoisena niin suurpiirteisenä ideaaleina, että okei, ehkä mä joskus oon tuolla tai sitten en, mutta mä silti suostun olemaan tällainen niin kuin syntinen, tavallinen, keskeeräinen ihminen, joka niin kuin vähän huojuu välillä tuolla puolella ja tällä puolella sen terveystilan kanssa, mutta kuitenkin, että elän tasapainoisesti, mutta suostun niin kuin olemaan tällainen näin, niin joo, sellainen näkemys vielä. Onko tämä lisättävää? Tosi hyvä kysymys. Paljon lisättävää.
tai ehkä nämä Samin puheenvuoroihin lähinnä tämmöisiä niin kuin footnoteja, mutta tuossa tuli mainittua jo semmoinen niin kuin tavallaan baseline-ongelma, että meillä on ikään kuin olisi joku semmoinen niin kuin normaali taso, josta poikkeamat ales on niin kuin sairautta, ja sitten niin kuin lääkäri palauttaa sen niin kuin terveyden siihen niin kuin oikealle tasolle. Mun kokemuksessa suorituskyvyllä ei ole mitään ylärajaa, että ekstaasilla ei ole mitään niin kuin kattoa, että ihan niin hyvin voi voida kun sinä päivänä niin kuin uskaltaa. Ja me juteltiin tästä just tuon aliopiston perustajan kanssa, että mitkä on vaikka terapian niin kuin tavoitteita, että milloin terapia on niin kuin onnistunut. Ja Freud on määritellyt jotenkin niin, että kyky rakastaa ja kyky tehdä työtä olisi tämmöiset niin kuin terveen yksilön tunnusmerkkejä. Ja aliopisto on sitten niin kuin lisännyt siihen vielä tämmöisen ikään kuin moraalisen autonomian, eli vapauden niin kuin kolmantena peruspilarina. Ja sitten jos mennään tämmöiseen vaikka japanilaiseen niin kuin T-filosofiaan, niin varmaan parantunut yksilö on semmoinen, jonka tilannekuva on semmoisella tasolla, että kuoleman läpi voi niin kuin siirtyä nauraen. Ja silloin se tilannekuva on niin kuin koherentti tai ajatus. Hienoja terveysmääritelmiä. Ei ole helppo kysymys. Onko Ossi vielä sanoa? No ihan tämmöisiä vähän asiakulmattomia. Muutamia letkautuksia, mutta siis että kuinka niin kuin hiilaamiseen ylipäätään liittyy, tämä on nyt tämmöistä niin kuin ehkä jonkin verran myöskin muotikulttuuri-ilmiötä, ja mä en ole ihan niin 100% varma, että henkinen ihminen maadottaa itseensä, niin se itsessään, niin että johtaako se, kuinka pitkälle se johtaa ja jos hiilaa, niin mihin se hiilaamisprosessi itsessään johtaa, että mä en ehkä niinku sen pelkän niinku asian niinku työstämisen tai että sen jonkun tämmöisen henkisen tai terveydellisen haasteen kanssa on tekemisissä, että se ei varsinaisesti ole niinku vielä itsessään tämä sama asia kuin se parantuminen. Sitten toinen asia, mikä on täysin tämmöinen henkilökohtainen kuvio, on tämmöinen oma niin kuin suhde tähän niin kuin hiilaamiseen ja parantumiseen on tosi ongelmallinen. Sen takia, että mulla on niin onnellinen tilanne, että mulla on ollut tosi turvattu lapsuus ja mä oon niin kaivamalla kaivanut ja yrittänyt miettiä, että mitä siellä sitten olisi semmoisia traumaja, mitä pitäisi parantaa, ja mä en ole niin keksinyt. Ja en usko myöskään, että löytäisin. Ja se vaikuttaa jotenkin niin poikkeukselta, anomalialta tässä yhteiskunnassa, että voisikin olla niin, että ei olisi mitään semmoista niin kuin isompaa traumaperäistä, ehkä niin kuin, että tosi niin kuin keinotekoiselta on tuntunut etsiä niitä syitä, että onko se nyt sitten jotain semmoista, että minä en ole tullut nähdyksi omia ajatusta tai joku onnistumisteni kanssa, niin kuin, mutta että aika niin kuin pintapuolista. Ja se, että myöskin tämä leipelöiminen on osa tätä sairastumista, että meillä on kuitenkin niin hirvittävä tarve määrittää niitä sairauksia ja identifioida itseämme niiden kautta ja jäädä niihin roikkumaan. Että ainakin siitä mun omakohtaisesta kokemuksesta niin se näyttää vähän niin kuin erikoiselta. Tuntuu, että meillä on kaikenlaisia, niin kuin, että nämä on ehkä joku psykiatri sohvalla makaaminen, mielenterveysongelmia, leipeleiden ja ammattiavun hakeminen on tämmöisiä niin sukupolvikokemuksia ehkä enemmän kuin sitten parantumiseen tähtääviä kokemuksia. Ainakin toisinaan tuntuu tältä. Niin, kyllä. Että se menee molempiin suuntiin, että antaa diagnoosin ja sit sä oot sairas ja sit taas niinku, että onko se taas niinku molempiin suuntiin toimiva, että joku sanoo, että sä oot terve, niin sit sä oot tervettä, että se ei ole niin yksiselitteistä ja sit se prosessi siihen, mihin se liikkuu. Hyviä pointteja. Onko jotain muita kysymyksiä? Jos mietitään Myssy vielä painaa, niin mietitään tauolla lisää. Kiitos ja seuraava osa. Kiitos. Kiitos. Puhuttiin ykkösosassa parantumisesta, vähän näistä niin kuin menneisyyden asioista, mutta myös pyrittiin miettimään vähän näitä niin kuin nykypäivän juurisyitä.
vähän käsitteitä ylipäätänsä, että mitä parantuminen on. Ja todettiin, että siellä on jonkun verran erilaisia tulkinnan kysymyksiä, että miten tätä niin kuin tulkitaan tätä parantumisen prosessia. Ja nyt olisi kiinnostava tosiaan mennä siihen, että mitä se parantumisen matka on oikeastaan. Ja mitä voi niin kuin jäädä huomioimatta, niin kuin huomattiin, että tässä voi jäädä jotain niin kuin pimentoa. Niin haluatko Sami avata, että mitä se parantumisen matka pitää sisällään ja millaisia aspekteja olisi hyvä ottaa huomioon? Joo, tosiaan Ayurvedassa hahmotetaan näin. Tämä on mun mielestä ihan hyvä tämmöinen niin kuin jako, että meillä on 5 kehon tasoa. Ja ensimmäinen ja karkein niistä on tämä Annamaya Kosha. Eli se on tämä meidän fyysinen keho. Me puhuttiin äsken muun muassa kolesterolista ja me puhuttiin jostain biokemian tason asioista, niin ne kaikki on niin kuin siinä tasolla tapahtuvia asioita. Se on ikään kuin tämmöinen niin kuin ravinnon keho. Eli se mitä me syödään niin ja sulatetaan ja mikä varastoituu meihin, niin sitten tavallaan se keho koostuu niistä ja 7 vuoden välein jonkun näkemyksen mukaan niin kaikki kudokset uusiutuu ja meillä on 7 kudostasoa ja sitten meillä on 3 semmoista syvyystasoa. Et esimerkiksi kun menee jotain suusta sisään, niin se menee niinku sisäiseen kanavaan ja sitten kun se imeytyy, niin se kiertää ulkoisessa kanavassa eli veressä ja plasmassa ja sitten sieltä se voi imeytyä vielä syviin kudoksiin, syvään kanavaan. Ja esimerkiksi nuo krooniset sairaudet on siellä syvissä kanavissa. Eli se on tavallaan sairauksien syntyprosessin tavallaan tämmöinen niin kolmas taso, oikeastaan siinä on 4, 5, 6 tasot on siellä niin kuin syvällä tasolla ja lääketiede keskittyy niin kuin tähän tasoon, että se niin kuin diagnosoi sairauksia silloin kun ne on edennyt tuonne asti. Sitä ennen lääketiede ei vielä niin kuin tunnista oikeastaan sitä sairastumisen prosessia. Ja tosiaan meidän ruoka ja meidän liikunta, meidän lepo, meidän ravintolisät, meidän yrtit ja tällaiset pääasiassa vaikuttaa sillä tasolla. Sitten seuraava taso on Manomaya Kosha, joka sitten taas on mielen ja tunteiden taso. Ja usein esimerkiksi jossain traumaterapiassa tai tällaisessa niin työskennellään niin kuin siellä Manomaya Koshan tasolla. Tai oikeastaan voisi sanoa jopa niin, että tämmöinen niin kuin mindset-työskentely liikkuu enemmän sillä tasolla. Eli ehkä ei vielä semmoinen niin syvä parantumisen taso, missä traumaa käsitellään, vaan ehkä jopa vähän enemmän sellainen taso, että no niin, nyt mä yritän fokusoitua hyviin asioihin ja mä yritän nyt muuttaa mun käyttäytymistä ja mä yritän nyt mennä sittenkin elämässä tämmöiseen järkevään suuntaan. Niin ne on kaikki ehkä vähän enemmän siinä mielen ja tunteiden tasolla tapahtuvia asioita, joka on vasta toinen taso. Sitten se Pranamaya Kosha on 3. taso, joka on praanan taso, eli praanahan tarkoittaa semmoista henkeä tai tuulta tai elämän energiaa, joka virtaa meissä. Ja jos me tehdään vaikka just pranayama-työskentelyä, eli hengitysharjoituksia ja hengitystyöskentelyä, niin silloin me esimerkiksi, jos me tehdään jotain tämmöistä virittävää hengitystä, missä me hengitytetään hengitystä ja ei kuluteta happea, vaan ollaan paikallaan, hengitetään kiihtyneesti, silloin me aktivoidaan Pranamaya Koshaa, ja se tarkoittaa sitä, että kun se säätää kaiken virtauksen ja liikkeen meidän kehossa, niin silloin se aktivoi sitä kiertoa, koska siis yksi sairauksien ilmentymä on juuri se, että energia ei liiku, energia ei kierrä, vaan tulee erilaisia stagnaatioita. Niitä voi tulla just tunnetasolla ja mielen tasolla, ja niitä voi tulla kehollisella tasolla. Esimerkiksi ylipainokin on yksi sellainen, mikä on tietynlainen stagnaatiotila ja silloin praana ei pääse kunnolla kiertämään ja sitä ei voi pelkästään hengittää läpi, mutta se praana taso on kuitenkin tällainen. Mä itse asiassa ajattelen myöskin näin, että kun Ayurvedassa on vähän 2 koulukuntaa, että voiko vaikka ruoasta saada praanaa vai ei, että onko praana varastoituuko se tavallaan johonkin yrtteihin tai muihin, vai miten se praana käytännössä toimii, niin mä ajattelen, että ehkä praana voi varastoitua joihinkin ruokiin. Nyt jotkut sellaiset tutkimukset, jotka tutkii esimerkiksi miten valo varastoituu kasveihin, niin tämmöinen, onko se jotain biofotoneja,
niin voi olla, että sellainen näkökulma tulee niin kuin tulevaisuudessa olemaan jotenkin vielä tutumpaa fysiikassa tai kemiassa, että okei, niin kuin jos sulla on valossa kasvavia kasveja, niin niihin tulee jotain sellaista, mikä niin kuin nautittuna oikeasti tekee hyvää, mikä ei ole vitamiini, mikä ei ole mineraali, mikä ei ole rasvahappo tai muu vastaava, vaan se on jotain niin kuin muuta ikään kuin korkeaverähteisempää. Ja sitten taas eläimissä ja sienissä, jotka on ayurvedisesti tamasisia, niin niissä ei ole sillä tavalla sitä praanaa, vaan niissä on sitten niin kuin muita ominaisuuksia. Mutta joka tapauksessa niin praana on jotain tämän tyyppistä. Ehkä se on jotain ikään kuin valoa, mutta sitten se ei ole happea, mutta se on jotain niin kuin energiaa, jotain sellaista. Se ei ole myöskään vitamiineja, mutta se on jotain sellaista, niin kuin, mitä ei voi aivan kiteyttää mihinkään molekyyliin eikä pelkästään hengittämiseen, mutta se kuitenkin jollain tavalla on siinä niin kuin lähellä tai näin. Ja sitten siis tämä Vijnanamaya Kosha, joka tarkoittaa viisauden ja ymmärtämisen ja tietämisen ja tämmöisen niin kuin tasoa. Eli yksi, missä mä koen, että ihmiset just monesti jää kiinni siinä, mihin ne jää niin kuin parantumisessa kiinni, on, että ne loputtomasti yrittää parantaa omia traumojaan. Ja se on tavallaan siinä Manomaya Koshan, eli mielen ja tunteiden tasolla työskentelemistä. Mutta jos ajatellaan vaikka, että ihminen, leikitään tämmöistä pöljää mielikuvaleikkiä, että joku hyppää joka päivä tai vaikka kerran viikossa niin 5 metrin hypyn kallion kielekkeeltä alas, ja sitten sillä menee aina jalat sököksi, ja sitten se yrittää, niin kuin, että mitä nämä mun traumat niin kuin oikein on, että mitä mä oikein tässä touhua, ja sitten se toisaalta voi tietää paljon kaikenlaista luonnollisista hoitomenetelmistä, joilla lievitetään kipua ja korjataan ihoa ja parannetaan luita, ja se vetää K2-vitamiinia ja se laittaa siankärsämösalvaa ja tavallaan, mutta sitten se taas hyppää sieltä kalliolta alas. Niin tämä nyt on vähän hassu esimerkki, mutta sitten pitäisi mennä siihen maailmankuvalliseen tasoon, että ymmärrätkö sä, miten todellisuus toimii. Että jos sulla on virheellinen käsitys siitä, mitä elämä on ja mitä ihmisyys on ja miten fysiikan lait toimii, niin sitten sä saatat tehdä tuollaisen. Sillä voisi olla vaikka joku hullu idea, että joo, me pystytään lentämään, kun me vaan uskotaan riittävästi. Niin sitten sekin on niinku eri asia kuin trauma ja se on eri asia kuin että praana ei kierrä sun kehossa ja näin päin pois. Eli mä ajattelen, että ihmisen parantumiseen liittyy tämmöinen, yhdessä ruusunristiläisessä perinteessä sanotaan, että ihmisen pitäisi nousta filosofian vuoren huipulle, mikä tarkoittaa just sitä, että sun näkemys elämästä kirkastuu, virheet ja harhaluulot ja illuusiot hälvenee ja sä alat vaan nähdä, että näin tää toimii, näin mun pitää elää, että mä en tuota itselleni kärsimystä. Ja sitten vielä se 5. taso Anandamaya Kosha, joka sitten taas on meidän, sitä sanotaan niin kuin autuuskehoksi. Eli sitten kun ihminen löytää sen todellisen itsen ja pääsee tavallaan riittävän syvälle siellä omassa olemuksessaan ja on riittävän läsnä, niin kuin Antti mainitsi, että ihmiset voi olla kiinni menneisyydessä tai tulevaisuudessa, sun pitäisi päästä tähän nykyhetkeen jotenkin. Niin se Anandamaya Kosha on tässä nykyhetkessä. Mutta siinä Anandamaya Koshassa on meidän niin kuin karmiset tämmöiset imprintit, eli niin kuin samskaarat on siellä Anandamaya Koshassa ja joogan ja ayurvedan näkökulmasta, kun ihminen on uudelleen syntyvä olento, niin sitten meillä on tavallaan se semmoinen niin kuin sielun suunnitelma, jota me ollaan tultu kulkea tänne niin kuin läpi, ja sitten tietyssä elämänvaiheessa meidän täytyy kohdata tiettyjä oppiläksyjä ja haasteita, ne samskaarat, semmoiset niin kuin sielun painaumat, on syviä uskomuksia tai syviä elämän oppiläksyjä, jotka vaan pitää niin kuin käydä läpi. Ja sitten jos me taistellaan sitä elämän oppiläksyä vastaan, niin sitten tietysti siitä seuraa lisää kärsimystä ja muuta, mutta jos me pystytään niin kuin olemaan juonessa mukana ja menemään jollain järkevällä mindsetillä se elämänvaihe läpi, niin me voidaan puhdistaa niitä samskaaroja. Ja silloin meistä tulee koko ajan niin kuin puhtaampia ja virtaavampia olentoja, jotka kärsii vähemmän ja sairastaa vähemmän. Joo. Kiitos Sami. Onko Ossilla tai Antilla omista samskaroista niin kuin jonkunnäköistä kontemplaatiota tai että millä tasolla niin kuin operoidaan nykyisessä yhteiskunnassa ja missä me, niin kuin, miten te olette mennyt läpi näistä
tasoista, mistä Sami mainitsi? No ainakin yksi ajatus, mikä tuli mieleen tuossa, kun tauolla puhuttiin, että mitkä on niin kuin parantumisen esteitä, että miksi en parannu tai miksi parantuminen on niin kuin vaikeaa, niin oli tämmöinen valkoinen shamaani, tämmöinen ayahuasca-retriitin perustaja, nyt jo edesmennyt mies, joka sanoi, että täällä meillä retriittikeskuksella voidaan parantaa mitä tahansa, paitsi jos asiakas ei halua parantua. Ja hän mainitsi, että hänen kokemuksessaan niin parantuminen on hemmetin pelottavaa, koska täysin parantunut ihminen joutuu ottamaan vastuuta niin kuin ympäristöstään. Ja silloin ei voi enää niin kuin vedota siihen, että on vanha urheiluvamma, että en nyt voi että on semmoisessa vähän niin kuin uhri-identiteetissä. Ja mä näkisin, että tämä on niin kuin yksi semmoinen iso parantumisen este, että alitäisesti tiedetään, että kun paranen, en voi enää vedota siihen prosessiin, en voi ikään kuin odottaa enää mitään, vaan sitten täytyy niin kuin laajentaa sitä ehkä käsitystä itsestä ja sen mukana tulee vastuuta, joka on monelle pelottava ajatus. Toinen ajatus, mikä on pelottavaa, mikä on omasta mielestäni äärimmäisen merkityksellinen tekijä, on tämmöinen kuin luottamus asioihin. Miten me pystytään luottamaan ja se, että kuinka merkityksellistä se on, että luottaa asioihin, niin se ainakin oman käsityksen mukaan se on huomattavan merkityksellistä. Eli siis tarkoittaa sitä, että mikä tahansa pelimalli tai kvanttitila tai sosiaalinen ympäristö tai työympäristö tai haaste elämässä onkaan, niin se 1 ja 0, niin siellä on se oman käsityksen mukaan luottamus. Eli se, että sä menet johonkin ympäristöön ja se, että sä tunnet sen ja hallitset sen ja ajatellaan vaikka, että sä nyt sitten menet johonkin firmaan juristiksi, niin sun pitää pay the dues, koska sun pitää käydä se, että siihen sä tarvitset sen koulutuksen ja paperit ja näin. Tai että sun pitää tavallaan tulla sinuiksi sen ympäristön kanssa. Ihan niin kuin tämmöisessä, kun mä teen itse jotain keikkaa, retriittikokkaamista vaikka, niin siellä mennään ja järjestellään koko mesta sillä tavalla, että sit siinä vaiheessa, kun tulee tiukka paikka, niin mä pystyn luottamaan siihen mun ympäristöön ja pystyn toimimaan siinä. Ja oman käsitykseni mukaan, mitä enemmän tätä aihetta on pyöritellyt, niin se, että jos meillä ei ole olemassa luottamusta johonkin toimintaan, niin silloin asiat tuppaa menemään vähän mönkään. Ja sitten kun me ruvetaan luottamaan siihen ympäristöön, niin sitten asiat lähteekin menemään oikeaan suuntaan. Eli oikeastaan se 1 ja 0 luottamus, ei luottamusta, se on se kaikessa tekemisessä ratkaiseva tekijä. Vähän mietin sitä, että onko se tähän niin parantumiseen ja terveyteen yleistettävissä, siirrettävissä suoraan tämä luottamusasia, mutta se, että että meillä on niin paljon sitä epävarmuutta ja myöskin meidän tämä hektinen ympäristö, suositukset ja sun muuta, meiltä pelotellaan kaikenlaisista asioista, eikä se pelottelu varsinaisesti siinä ole olennaista, vaan se, että asiat muuttuu ja kaikkea tietoa on niin paljon, että miten me pystytään kahlaamaan siinä läpi ja luottamaan jonkun asian olevan näin, mutta sitten myöskin vielä niin kun mennään abstraktimpiin ja hankalempiin asioihin, se, että jos mun pitää linjautua itteni kanssa ja olla niin kuin keho-mieli-yhteyden linjassa jossain tämmöisessä tiukassa paikassa, niin riittääkö se usko ja luottamus siihen ja pystynkö mä menemään jostain tiukasta paikasta läpi pelkästään luottamalla. Mutta se, että sielläkin se luottamus on huomattavasti paremmat mahdollisuudet, edellytykset on, että luotetaan pikkusen liikaa, kuin että luotettaisiin pikkusen liian vähän. Sellainen tulee tästä Ossin näkökulmasta mieleen, minkä olen kertonut monta kertaa tämmöisenä kans vertauskuvallisena tarinana tavallaan tästä luottamuksesta ja sitten tästä ikään kuin astua siihen omaan tehtävään ja linjautua sen oman tehtävän kanssa, että tarina, vertauskuva menee niin, että elefantti jostain syystä alkoi pienenä luulla, että hän on lintu ja hän juoksi koko elämänsä savannilla
lintuparven perässä ja lintuparvi laskeutui aina yöllä nukkumaan puuhun ja elefantti juoksi siihen puun alle ja itki siinä, kun hän ei pääse niin kuin muiden joukkoon ja tuntuu niin pahalta ja on niin kova juttu, että hirviöiden kanjoneiden yli ja vaikka mitä pitää päivät vetää ja muut menee siellä niin kuin helposti, mikä tässä mättää. Niin tavallaan jos elefanttia masentaa esimerkiksi, niin se ei niin kuin masennuslääkkeillä parane, eikä se myöskään parane ravintolisillä eikä monilla muillakaan muulla kuin juuri sillä, että elefantti vihdoin oivaltaa, kuka hän niin kuin oikeasti on ja linjautuu siihen omaan luontoonsa ja omaan elämäntehtävänsä ja sitten elää sen mukaisesti. Kyllä, tossakin taas varmaan se luottamus ja avoimuus varmaan hyvin lähellä myös siinä ja sitten se avoimuus itselle, just se, että niinku tutkija kääntyy sisäänpäin ja mä koen, että mä oon, niinku, oliko tää niinku prana-taso, mitä sä kuvailit yhtenä tasona, oliko siellä niinku... Se yksi taso on joo, se yksi taso, kolmas taso. Joo, niin mä koen, että mä elän niinku tosi paljon tossa tasossa. Et mä koen, että mun sairaudet on ollut yleensä tosta niinku just jostain stagnaatiosta kiinni. Että joko mä niin kun istun koneella ihan väärässä, mun työergonomia niin todella huono, tai sit mulla on joku mentaalinen joku ahdistus tai joku, mikä niin saa mun kehon painautumaan ja menemään niin ihmevinoitumiin. Ja ei virtaa, asiat ei virtaa, prana ei virtaa. Ja myös tämä tuore tutkimus, mitä oli hauska, Sovijärven Olli esitteli sitä niin siellä Hololive Summitissa, että miten ihan niin hapettumistilalla saa ennaltaehkäistyä valtavan määrän sairauksia. Et sillä kun pitää huolen, että keho on hapettunut jokaisesta ihan niin varpaasta tuonne päälakeen, niin asiat on niin paljon paremmin. Niin voidaan niin lähteä ihan eri niin tilanteesta. Ja tämäkin on mun mielestä niin tämän paranatason tämmöinen niin todella tärkeä oivallus, että niin hoidetaan se kuntoon. Kyllä. Ilmeisesti on niin, että aika moni meidän, Sami mainitsi tämmöisiä niin elämäntapasairauksia tai elintasosairauksia, niin käsitys on se, että aika moni tämmöisistä niin sairauksista tai kehon oireista johtuu kehon jätteenkäsittelyjärjestelmien tämmöistä epäkuntotiloista ja sieltä voidaan poimia vaikka lymfajärjestelmä. Niin kuin sanoit, Sami, että vaikka se, että kehoon kertyy paljon nestettä, niin tarkoittaa sitä, että se jokin ei kierrä. Ja me ehkä vähän niin kuin tyypillisesti niin kuin vältetään semmoisia niin kuin paskahommia, vaikka sen paskan kierto on niin kuin ihan yhtä tärkeää kuin vitamiinien saanti. Ja ystäväni Teemu Saharinen tekee sitten niin kuin näiden hommien kanssa töitä ja hänen lähestymistapansa on se, että kehossa on vaikka tämmöisiä suojatiloja, jotka voi olla hermostollisia tiloja ja se meidän isot lihakset, mutta myös sitten pienet mikrolihakset pitkin kehoa, niin ne ikään kuin jatkuvasti on siinä tilassa, jota se hermosto sinne niin kuin ajaa. Että se on semmoinen jatkuva tila, jota hermosto ylläpitää, ja kun se hermosto saadaan rentoutumaan, esimerkiksi käsittelemällä niin kuin traumoja tai tämmöisiä käsityksiä tai jotain niin kuin pinnistystä, niin hermosto rentoutuu, näin ollen mikrolihakset rentoutuu, verenkierto pääsee niin kuin pyörimään, lymfasysteemit pääsee pyörimään, aivo- ja selkäydinneste pääsee pyörimään. Ja tämä hermosto, faskia, lymfa, selkäydinneste, kierrot, niin hän niin kuin, ikään kuin näkee ne niin kuin yhden järjestelmän osasina ja sitten adressoi just esimerkiksi tämmöisiä suojatiloja, joita sitten kehosta vapautetaan ja näin sitten niin kuin paska pääsee niin kuin liikkumaan. Joo, hyvin sama kuin mennään nukkumaan, niin tuolla tapahtuu tietynlaista niin puhdistumista aivoissa. Että niin tämmöinen paskan kiertokulku on yhtä tärkeä muidenkin asioiden kiertokulku. Samaa mieltä. Voisin ehkä hakea tämmöistä aasinsiltaa tästä, että kun Antti puhuu esimerkiksi siitä, että tavallaan, tai näin mä ainakin kuulin, että joku sussa tai meissä siis ihmisissä yleisesti voi pitää ikään kuin kiinni näin jotain ja sitten sun vaikka lymfa ei kierrä ja näin päin pois.
niin että mitä se jokin on, mikä pitää kiinni. Mitä on se jokin, joka niin kuin stagnoi, aiheuttaa stagnaatiota. Mun oma niin kuin, suuri semmoinen niin kuin rentoutuminen oli siinä, kun mä kerran meditaatiossa huomasin sen asian, että tämä minä, joka mä oon luullut koko elämäni olevani, on vaan itse asiassa mielen tämmöinen hologrammi mun sisäisessä maailmassa, johon mä oon samaistunut. Ja koska se on niin uskottava se mielen hologrammi, niin se pystyy niin kuin tekemään hermostolle tavallaan semmoisen jännitystilan. Ja tämä rutistaa mua kasaan ja saa mut näin. Ja eihän tietenkään mikään voi toimia mun sisällä silloin. Ja sitten kun mä pystyin katsomaan sen illuusion läpi, sen mielen luoman valeminan illuusion läpi, niin yhtäkkiä tuli niin kuin suuri syvä rauhoittuminen ja tämmöinen niin kuin rentoutuminen. Musta tuntuu, että tämä on tavallaan tuntunut siitä lähtien, että mä oon vähän niin kuin mökillä. Että silloin ennen kuin mä olin duunissa oravan pyörässä jatkuvasti, niin sitten mulla meni se 3 viikkoa kesälomalla ennen kuin mä pääsin niin kuin lomamoodiin, kun mä olin siellä mökillä ja laitoin kaikki kiinni. Ja 3 viikon päästä mä olin siinä tilassa. Ja sitten mä sain 1 viikon olla silleen niin kuin oikeasti lomalla. Ja nyt mä oon tavallaan vähän niin kuin koko ajan lomalla, koska mun sisällä ei ole sitä niin kuin valeminää. Mutta siis valeminähän ei ole vain yksi tämmöinen niin kuin psykologinen ja emotionaalinen entiteetti. Antti tietää tästä, että oli se aasinsilta, että musta olisi kiva, että sä avaisit vähän sitä, mitä ne minuuden osat on ja miten se meidän sisäinen maailma niin kuin suurin piirtein toimii. Haluatko Antti jatkaa siitä pyynnöstä? Voin jatkaa siitä. No, Sami puhui tuossa aikaisemmin itsestä. Tämä on tämmöinen itse, joka ehkä kuvaa sitä niin kuin ei-harhaista identifikaatiota, eli että mitä kuvittelen olevani. Ja se itse on jonkunlainen tämmöinen niin kuin todellinen minä, tai jossain terminologiassa niin kuin korkeampi minä. Mutta käsitys on, että suurin osa meidän tämmöistä niin kuin arkihavainnoista tai tämmöistä niin kuin aistihavainnojen niin kuin tulkinnasta värittyy tai filtteröityy ei suoraan sen itsekokemuksen kautta, vaan niin sanottujen alitajuisten osien tai tämmöisten niin kuin aliohjelmien kautta. Ja itsellä on käytössä tämmöinen metodologia kuin Internal Family Systems, IFS, malli, mielen malli tai alitajunnan malli. Ja jossain määrin se on myös kehon malli, jos ajatellaan, että meidän alitajunta on kehossa tai on keho. Ja jossain kohti meidän historiaa tai kulttuuria, niin puhuttiin tuonpuoleisesta, että tietyt niin kuin sisäisen kokemuksen asiat tai näkymättömät asiat, jotka meidän elämään vaikuttaa, sijaitsee jossain niin kuin abstraktissa tuonpuoleisessa, että siellä on niin kuin enkelit ja demonit ja tontut ja alienit puuhastaa, mutta kokemuksessa ne onkin täällä niin kuin ihmisen sisällä kehossa ja niiden toimintamekanismi on niin kuin tavallaan varsin looginen, mutta se logiikka ei ole ehkä semmoinen niin kuin rationaalis-lineaarinen kuin mihin meidän tämmöinen arkitietoisuus on niin kuin tässä 3D-metsola-tasolla tottunut. Ja IFS kertoo niin kuin trauman anatomiasta esimerkiksi niin, että jossain vaiheessa meidän vaikka varhaislapsuutta niin voi tapahtua jotain, joka me tulkitaan niin kuin hädäksi, että on vaikka joku eksistentiaalinen uhka, vaikka joku hylkäämiskokemus. Ja hyvin nuorella lapsella ei ole semmoista ajantajua tai ajankonseptia, että me voitaisiin hahmottaa, että tämä oli niin kuin lyhyt aika tai pitkä aika, vaan että vaikka joku hylkäämiskokemus voi näyttäytyä niin kuin hyvin vakavana paikkana. Ja se, miten me siitä kokemuksesta selvitään, on ikään kuin tämän meidän
eheyden kokemuksen tai jonkun niin kuin mielenjärjestelmän näkökulmasta niin tärkeää, että siitä ei voi niin kuin luopua, vaan se taltioidaan. Mutta se kokemus itsessään voi olla niin intensiivinen, että sitä ei voi jatkuvasti pitää niin kuin tietoisen mielen tai suoran kokemuksen piirissä, joten se vähän niin kuin paketoidaan ja laitetaan niin kuin hyllylle tulevaa käyttöä varten. Ja silloin, jos meillä joku sitten myöhempi elämänkokemus tai tilanne niin kuin riittävässä määrin vastaa tätä trauman syntytilannetta, niin sitten ikään kuin tiedostamatta niin kuin haetaan se toimintamalli sieltä käyttöön. Voi esimerkiksi ilmentyä niin, että riittävän stressin alaisuudessa ihminen alkaa käyttäytyä kuin 5-vuotias. Ja se johtuu siitä, että vaikka tämmöinen 5-vuotiaana tai ehkä tyypillisesti vähän aikaisemminkin tapahtunut tai syntynyt trauma ikään kuin laukeaa sieltä niin kuin päälle, että meidän kehomieli menee semmoiseen niin kuin traumatilaan ja silloin se operoi sitten vähän niin kuin sen opitun mallin mukaisesti. Ja taas kerran se ongelma ei niinkään ole siinä, että se tämmöinen alitajuinen osa, joku tämmöinen sitä traumakokemusta kantava osa olisi jotenkin niin kuin paha tai huono, vaan että meidän sisäisessä kokemuksessa se osa kuvittelee, että me edelleenkin ollaan siellä niin kuin 5-vuotiaan kokemuksessa. Ja niin kauan kun se päivitetään ajantasaiseen tilannekuvaan, niin silloin tämmöinen traumamalli meitä seurailee ja pitkälti sitten vaikuttaa niin kuin meidän kokemuksen muodostumiseen ja meidän niin kuin reaktioon. Ja sitten meidän toiminta on niin kuin reaktiivista ja tavallaan regressiivistä siinä mielessä, että me todella käyttäydytään kuin 5-vuotias, koska meidän käytös siinä tilanteessa se 5-vuotias tai meidät 5-vuotiaaksi kuvitteleva osa ikään kuin ottaa yli. Tämmöisten traumaosien lisäksi niin IFS määrittelee sitten tämmöisiä niin kuin suojelijaosia, joiden tehtävänä on sitten niin kuin luoda ikään kuin etäisyyttä tai erillisyyttä sen meidän itsen ja tämän traumaosan välillä. Ja nämä osat sitten jakautuu 2 kategoriaan, joista ensimmäinen on tämmöinen niin kuin pelastaja-osa, firefighter, joka sitten tämmöisen niin kuin stressitilanteen syntyessä niin nostaa esimerkiksi voimakkaan tunnereaktion, torjunnan, defenssin, jonkun tämmöisen niin kuin viha tai joku muu, joka itse asiassa on niin kuin suojareaktio. Ja toinen kategoria sitten näitä suojelijoita on tämmöinen manageriosa, joka ei ehkä turvaudu niinkään defenssiin tai torjuntaan, vaan luottaa sitten joku huomion ohjaamiseen. Ja tämmöisiä manageriosien strategioita tyypillisesti on niin kuin ohjata meidän huomioon johonkin ulkoiseen, vaikka niin kuin liialliseen työntekemiseen tai muiden ongelmiin tai johonkin projektiin. Että parempi lähteä nyt valottamaan tästä niin kuin Aasian mannerta, kun kohdata joku semmoinen kipeä kohta itsessä. Ja IFS sitten näitä osia ikään kuin pyritään tunnistamaan ja kartoittamaan, ja niiden kanssa pyritään hakeutumaan interaktioon. Eli ei pyritä sieltä traumasta pois, vaan metodisesti ikään kuin lähestytään sitä traumaa ja ehkä niin kuin koetaan sitten se intensiivinen tunne tai hätä, joka meille lapsena oli ikään kuin liikaa. Ja kun näin menetellään, niin sen osan tilannekuva saadaan päivitettyä ja näin ollen myös se strategia päivittyy. Eli me ei enää ikään kuin reagoida sieltä 5-vuotiaan hädästä käsin, vaan me voidaankin niin kuin responssi tai vastaus siihen tilanteeseen nouseekin jostain niin kuin vaikka 46-vuotiaan ikään kuin rauhallisesta tilasta ja Ossin mainitsemasta niin kuin luottamuksesta, jolloin se käytös sitten päivittyy. Että tämmöinen dynamiikka siellä niin kuin pyörii. Ja tämän alitajuisen mekaniikan voima on semmoinen, että sitä vastaan on niin kuin aivan turha yrittää ikään kuin päätöksellä tai niin tsemppaamalla pyristellä, että se vie meitä kuin litran mittaa. Ja tämmöinen niin kuin IFS:n traumatyöskentely pyrkii sitten ikään kuin järjestelmällisesti tämmöiseen niin kuin päivittämiseen ja näistä vanhoista taakoista luopumiseen, että ikään kuin vapaudutaan siitä
traumataakasta ja voidaan sitten operoida niin kuin moraalisesta autonomiasta käsin. Tämä on hienoa. Mä jotenkin koen, että me ollaan saavuttu sellainen tietoinen konsensus, että parantuminen on tosi mentaalista myös ja siellä on tosi paljon tämmöisiä niin kuin mielentasoja ja sitten Sami kuvaili hienosti näitä tasoja ja tietysti me kaikki haluttaisiin kiivuta sille niin kuin filosofivuoren huipulle, me haluttaisiin kiivuta sinne ja me haluttaisiin saavuttaa tämä Ananda Kosha, niin kuin tämmöinen niin kuin autuuden onnellinen tila. Niin miten me nyt sitten niin kuin liikutaan tässä niin kuin kohti tulevaisuutta, kohti niin kuin näitä hetkiä? Et niin kuin Ossihan on nyt pioneerina tehnyt tämmöistä niin kuin uutta tapaa nyt niin kuin suhtautua ruokaan, aistia näitä niin kuin kokemuksia, tulla kehoon sitä kautta, tulla tietoiseksi ympäristöstä ja niin edespäin. Niin mitä sä Ossi niin kuin näkisit, että me saavutetaan niin kuin näitä niin kuin tietynlaisia asioita sen lisäksi, että me käydään niin kuin IFS-terapiassa ja niin kuin vastaavissa rakenneterapioissa, niin miten sä lähtisit niin kuin suuntaamaan tätä meidän? No se on ollut yllätys itsellekin, että kun on lähtenyt miettimään tämmöisiä, että miten nämä kaikki tämmöiset hankalat teemat, niin kuin joku luonnonviisaus ja neurotieteet ja kvanttifysiikat ja ravitsemusopit ja sitten tämmöiset henkisen puolen asiat, force of life ja niin päin pois, miten ne kaikki yhteen sitten niin kuin asettuu jonkunlaiseksi harmoniseksi kokonaisuudeksi, niin siinä sitä matkaa käydessä ja miettiessä ja sen muotoa, niin mulla on avainoivalluksia tässä omassa työssä on ollut se, että se niin kuin aistikokemuksien merkityksellisyys. Se, että me jostain tämmöisessä asiassa kuin ravinnon osalta, niin hetkeksi osataan siihen niin rauhoittua ja pysähtyä ja olla tietoisia siitä hetkestä. Niinkin yksinkertainen asia kuin ruokailukokemus, että siihen osataan pysähtyä, niin sen merkityksellisyys, mihin sitä kautta voi päästä, että opitaan huomioimaan siitä makuaistista siirtymään jonkinnäköiseen tämmöiseen syvempään yhteyteen sen ravinnon kanssa, että ollaan siinä jotenkin hengittävässä, tulkitaan sitä, että yritetään tehdä semmoista niin kuin analyysiä siitä, että mitä tämä vaikuttaa minuun ja luotetaan siihen omaan intuitiiviseen reaktioon ja näin, niin tämmöisten teemojen kautta päästään kiinni siihen niin kuin ylipäätään aistikokemusten syvyyteen. Ja se merkityksellisin asia omasta mielestä on se, että tähän niin kuin aikajanaan, tähän nykyisyyteen, niin me pystytään kiinnittämään itseämme tosi pitkälti ainoastaan aistikokemusten perusteella. Että se, että me ymmärretään sitä, tämmöisiä asioihin on hyvä kiinnittää huomiota, koska se tuo sitä luontevuutta ja linjautuvuutta siihen, että me ymmärretään monissa muissakin kohdissa. Elämässä ylipäätään kiinnitetään asioihin huomiota. Tämmöinen jonkin tyyppinen, niin kuin en haluaisi puhua tässä yhteydessä fraktaalilukutaidosta enkä ehkä mistään energeettisestä herkkyydestäkään, vaan ylipäätään siitä, että me kiinnitetään jossain kohtaa, jossain hetkessä huomiota siihen, että miten me aistetaan, mitä se oikeasti tuntuu meistä, niin se laajenee sitten siihen, että mitä joku linnunlaulu tekee meille alitajuisella tasolla. Opitaan ehkä ymmärtämään sitä, että vaikka me ei ymmärretä sitä linnunlaulua, mitä ne puhuu toisilleen, niin että siellä voi olla jonkinlainen isompi merkitys siihen mun kokonaissysteemiin, sen aktiivisen mielen läpi. Ja takana on se, että meillä tulee tämän tyyppistä niin kuin fiksuutta siihen niin kuin aistikokemusten, aistielämysten käsittelyyn, jäsentelyyn. Se, että me pyritään sitä jollain tavalla jäsentelemään aistikokemuksia, niin silloin me päästään kiinni siihen niin kuin syvempään merkityksellisyyteen ja ennen kaikkea kiinnittää itseemme tähän hetkeen. Ja sitä kautta me päästään sitten eteenpäin siinä linjautumisessa ja ehkä luokittelussa ja määrittelyssä ja intuitiivisessa lukutaidossa siitä, että mikä on minulle henkilökohtaisesti hyväksi. Ja ehkä löytämään sitä kautta sitä luottamusta sen harjoittelun kautta. Ne on pitkiä prosesseja, mutta omasta mielestäni tämän tyyppisellä kuviolla saattaa
päästä pitkällekin siinä, että miten pystyy sitten linjaamaan niiden aistikokemusten ymmärtämisen kautta sitä kaikkeutta, mikä itseään ympäröi siinä nykyisyydessä. Just näin. Tämä on hirveän niinku selkiyttävä ja viisas näkemys, minkä esität. Ja musta tuntuu, että esimerkiksi tämä voi olla myös vaikka sauna tai meditaatio tai rukous tai jonkun hetken tai kokemuksen jakaminen jonkun toisen kanssa. Niin nämä on kaikki sellaisia, jotka tuo meitä niin kuin nykyhetkeen. Ja paljon näissä henkisissä piireissä puhutaan niin kuin läsnäolosta tai jostain tämmöisestä. Ja ainakaan mun kokemuksessa mä en ole vielä löytänyt mitään muuta läsnäoloa kuin omassa kehossa läsnäolo. Ja sen reaaliaikaisen aistihavainnon niin kuin puhdas kokeminen. Eli tämmöinen niin kuin fyysinen läsnäolo tuntuisi hirveän tärkeältä ja musta tuntuu, että se on niin kuin meditaationkin ytimessä. Joskus törmäsin tämmöiseen prosessikaavioon kuin niinku hyväksyminen, anteeksianto, kiitollisuus ja ilo. Ja musta tuntuu, että ikään kuin ne rakentuu toistensa päälle. Eli siinä fyysisen läsnäolon, eli läsnäolon, eli kehotuotisuuden tilassa, niin me voidaan niinku pystyä hyväksymään se, mitä on. Ja jos me koetaan siinä jotain niin kuin ongelmaa tai jotain semmoista niin kuin taakkaa, niin me pystytään ikään kuin anteeksi antamaan se. Ja tämmöisiä anteeksiannon kohteita tyypillisesti on meidän niin kuin ohjelmoinnit, eli ikään kuin meihin syötetty informaatio, meihin syötetyt niin kuin ikään kuin ulkoa tulleet käsitykset. Ja tyypillisesti tämmöisten ohjelmointien muodostumisperiaate tapahtuu niin, että on siellä pohjalla jonkunlainen niin kuin kiintymyssuhdehaava. Ja sitä haavaa paikatessa me muodostetaan tämmöinen niin sanottu auktoriteettikompleksi. Eli me haetaan ulkoa jotain. Ja kun me törmätään tämmöiseen mekanismiin, joka ei ikinä voi tuottaa sitä läsnäoloa, ikään kuin sieltä ulkoisesta jonkun ratkaisun hakeminen, niin me törmätään ikään kuin meidän ensimmäiseen ohjelmoijaan, eli meidän äidin hahmoon. Ja se äiti on ensimmäinen ohjelmoija oikeastaan niin kuin väistämättä, vääjäämättä. Ja ne ikään kuin äidin tyypillisesti ja etenkin alitäisesti meihin istuttamat uskomukset niin on semmoisia, jotka meidän täytyy sille äidille ikään kuin antaa anteeksi. Ja sen lisäksi meidän täytyisi antaa myös meidän isälle anteeksi se, että hän ei ole pystynyt niin kuin meitä niitä niin kuin suojelemaan. Ja sitten kun isälle ja äidille on annettu anteeksi, niin on tehty jo aika niin kuin iso sisäinen loikka kohti sitten niin kuin itseyttä. Ja tyypillisesti kun me annetaan anteeksi, niin sitten me jossain vaiheessa huomataan, että ei siinä oikeastaan ollutkaan mitään anteeksi annettavaa, että ei kukaan meille oikeastaan halunnutkaan sinällään pahaa, ainakaan tiedostaen. Ja siitä niin kuin sitten nousee niin kuin kiitollisuus sitä nykyhetkeä tai sitä todellisuutta kohtaan, ja siitä sitten nousee ilo, joka on ehkä tämmöinen aika niin kuin ihmisen luonnollinen ulottelu. Joo, mulla on sitten taas Sami jatkaa. Siinä vaan niin kuin, just tämä rentoutuminen, selkeästi tosi hyvä avainteema, ja sitten se luottamusasia, että ne kaikki pyörii niin kuin toistensa ympärillä. Et se, että me ei voida saavuttaa niin kuin parantumisen tasoja, jos ei me päästä rentoutumaan siihen niin kuin tiettyyn tilaan ja ottaa vastaan sit, niin kuin meidän ympäristöä. Ja just se, että sit, jos meillä on siellä jotain vihaa joihinkin liittyen sit lähisukulaisiin tai mulla oli myös itsellä myös semmoinen vaikka luontosuhde joskus kauan aikaa sitten, että tavallaan pelotti vähän niin kuin pistää paljan jaloin niin kuin semmoiselle mättäälle. Että siellä oli, että tavallaan ei voinut rentoutua. Eihän se luontokokemus ikinä ollutkaan sit oikeastaan niin kuin parantava niin paljon, mitä se niin kuin nykyään on, kun menee luontoon. Mutta sitten kun taas luottaa
ja taas rentoutuu siihen ja niin kuin vaikka se muurahainen tulee kävelemään, niin sit se on ihan ok, ettei se ehkä halua mulle ihan hirveän pahaa kumminkaan. Niin asia muuttuu ja niin kuin uusia paradigmeja tulee ja toi on niin kuin kiinnostavaa, Antti, mitä sanoit. Mitäs Sami? Joo, tuli mieleen näistä puheenvuoroista niin, ja erityisesti tuosta Antin äitihaavasta ja isähaavasta, että esimerkiksi näin niin kuin miehen näkökulmasta, niin mieshän etsii äidin korviketta kaikista naisistaan niin kauan, kunnes hän on parantanut oman äitiin liittyvän kiintymyshaavan. Ja sitten tietysti myöskin isän aiheuttama mahdollinen trauma niin vaikuttaa sitten erillä lailla. Se voi vaikuttaa siihen, että miten luottaa miehiin tai miten luottaa elämän, niin kuin jos elämässä on feminiini ja maskuliininen aspekti, niin mikä on miehen suhde tai naisen suhde niin kuin elämän maskuliinisiin rakenteisiin ja puoliin, ja kuten yhteiskuntaan tai tietoon tai logiikkaan tai järkeen tai tällaisiin. Jos sen isän järki ja logiikka ja menetelmä on ikään kuin pettänyt ja siihen on tullut niin kuin epäluottamus. Ja sitten siis halusin mainita tästä muun muassa sen takia, että tämä on ihan hyvä semmoinen niin kuin kiintopiste, että jos ei osaa tehdä osatyöskentelyä itsensä kanssa, niin kaikki osaa kuitenkin niin kuin tarkastella omia tähänastisia parisuhteitaan, jos niitä on ollut, ja sitten miettiä sitä, että toistuuko siellä jotkut samat kaavat. Ja jos sitä osaa katsoa riittävän syvällisesti, niin usein pystyy näkemään, että itse asiassa kaikissa mun parisuhteissa toistuu nämä tietyt asiat, että mä toimin tietyllä tavalla ja mä itse asiassa niin kuin ymmärränkin nyt, että kaikissa näissä naisissa on ollut jotain, joka muistuttaa mun äitiä ja muistuttaa ehkä sitä niin kuin traumaattista tilannetta, jossa vaikka se hylkääminen on tullut, että mä haluan naisen, joka ei halua mua, jotta mä saan elää tätä hylkäämiskokemusta uudelleen ja uudelleen tai jotain muuta vastaavaa. Eli siis yksi jako, mitä mä käytän näistä kiintymystyyleistä, eli kiintymyshaavasta tulee kiintymystyyli, niin sitten niitä on niin kuin, takertuva, eli sellainen, joka on niin kuin läheisriippuvainen ja sellainen tarvitseva, tämmöinen näin. Ja sitten välttelevä, joka esittää, että minä en tarvitse ketään, minä olen niin kuin yksinäinen saari täällä ja pärjään aivan mainiosti. Välillä joku voi tulla lähelle, mutta sitten kun se on vähän aikaa ollut siinä lähellä ja sitten kun se tulee oikeasti liian lähelle, niin sitten tulee niin kuin se välttelevä reaktio, eli sitten yhtäkkiä ei miehestä tai naisesta ei kuulukaan enää niin kuin, ei vastata puhelimeen eikä mihinkään. Ja sitten tämmöinen niin kuin ristiriitainen, jossa sitten vuorottelee nämä kaksi, takertuvainen ja sitten se välttelevä. Se oli niin kuin yksi, mistä voi lähteä liikkeelle myöskin, jos haluaa työskennellä, tehdä tavallaan traumatyötä, mutta in real life situations. Että sitten sä tunnistat sun kiintymyshaavan ja sitten sä pyrit menemään niin kuin kohti sitä kipua. Eli sä, jos oot vaikka tottunut pakenemaan, niin sitten sä oikeasti niin kuin meet läpi siitä kivusta ja sä et pakene, sä jäät keskustelemaan, sä jäät diilaamaan ne jutut ja sä sitoudut siihen ihmiseen ja siihen niin kuin parantumiseen. No sitten mä olin jo oikeastaan hyppäämässä toiseen aiheeseen, mutta en mä tiedä, pitäisikö antaa sitten puheenvuoron välillä. Jos Antilla oli joku kommentti. Joo, ennen kuin mennään seuraavaan, niin tästä vielä tosiaan oikeastaan voi vaan niin kuin heijastella mitä Sami sanoi, että se mihin me hakeudutaan on tuttuus. Ja välillä se voi olla niin kuin vaikea uskoa, että minkä takia me hakeudutaan johonkin, mikä voi olla niin kuin aivan helvetillistä. Että miksi mä nyt taas niin kuin päädyn tämmöiseen niin kuin aivan tosi niin kuin ikävään tilanteeseen. Niin tyypillisesti siksi, että se on se, mikä on lapsuudessa ollut tuttua. Ja vaikka se olisi kuinka kivuliasta, niin se turvallinen on silti se, mikä on tuttua. Se kiintymyssuhdemalli ei tietenkään rajoitu pelkästään parisuhteeseen tai parivalintaan, vaan se on käytännössä meidän niin kuin koko objektisuhde, että miten me suhtaudutaan niin kuin kaikkeen. Ja aliopisto sanoo, että terve kiintymyssuhdemalli on ei-kiintymyssuhdemallia. Eli meillä ei ole tavallaan siinä parantuneessa tilassa, niin meillä ei ole mitään lähtökohtaista odotusta eikä semmoista niin kuin tavoitetta, että okei, nyt tässä on tämä tilanne ja nyt mä haluan ohjata tämän jotenkin siihen tilaan, mihin mä oon tottunut, vaan että mä annetaan sen tilanteen olla niin kuin se on.
ja näin ollen se objektisuhde niin kuin neutralisoituu ja siitä voi sitten seurata jotain järkevää. No nämä tietysti tulee sitten varhaislapsuudesta ja sen kiintymyssuhden mallin tämmöinen niin kuin alkujuuri tyypillisesti on niin kuin syntymätraumassa. Ja tästä syntymätraumasta tai syntymäkokemuksesta, niin siitä jotenkin tuntuu, että kirjoitettu tai puhutaan niin kuin yllättävän vähän, vaikka se itse asiassa luo pohjan meidän kaikelle kokemuksen tulkinnalle. Et me ikään kuin odotetaan elämässä sitä, mihin me on siinä syntymässä vähän niin kuin orientoitu. Että sellainen kuin se syntymäkokemus on, semmoisia asioita kun siinä ikään kuin tapahtuu, niin sitten niin kuin seuraavia kokemuksia me vähän niin kuin tulkitaan sen filterin mukaan. Ja niin kauan kuin sitä syntymätraumaa ei ole jollain tavalla adressoitu käsitelty, niin sitten me ollaan vähän niin kiinni siinä. Ja jos ei muuten saada sitä aikaiseksi, niin sitten itse niin kuin järjestellään itsemme sen tyyppiseen kuseen, kuin mihin on totuttu. Tämä on jo valitettava tuttu ja turvallisen samskarat tavallaan niin kuin ehdoton haaste kyllä niin kuin tässä ongelmassa ja parantumisen matkassa. Oliko Sami sulla joku tavallaan suunta tässä, niin kun me lähestytään tätä? No mä voisin vielä tähän jatkaa niin kuin sellaisen mielenkiintoisen tämmöisen, niin kuin miten mytologia liittyy sitten näihin asioihin esimerkiksi. Niin, monissa mytologioissa on tämmöinen suuri kosminen parantava feminiini, joka on niin kuin tavallaan jotenkin semmoinen täydellinen, jota jotenkin alitajuisesti tavoitellaan. Ja mun näkemys ja myös niin kuin, koska siis joogassa me halutaan integroida periaatteessa kaikki nämä asiat. Eli me ei enää haeta niitä meidän ulkopuolelta, vaan me haetaan niitä meidän sisäpuolelta. Niin sitten esimerkiksi jungilaisessa ajatuksessa on niin kuin tavallaan se, että jos me ollaan kohdussa eletty elämämme ensimmäiset 9 kuukautta, niin me ollaan oltu tavallaan siellä Edenissä, siellä täydellisessä feminiinisessä turvassa, missä ei tarvitse kuin lillua ja sitten tulee niin kuin piuhoja pitkin ravintoa ja rakkautta ja kaikkea tällaista näin. Ja sitten se on niin traumaattinen se, kun meidät niin kuin riistetään pois sieltä Edenistä, että sitten se ensimmäinen hengitys täällä kuivassa ja karheassa ilmassa ja pikkusen nirhautuu iho tuonne ja tänne ja kaikkea muuta, niin se sitten tuottaa niin kuin sen tavallaan sellaisen niin kuin trauma, että tonne mun pitää jotenkin päästä takaisin. Ja sitten monissa mytologioissa on joku kulta-aika tai joku tämmöinen niin kuin pyhä feminiini tai joku, jota me etsitään. Ja just tämä me myös projisoidaan niihin naisiin, että me kuvitellaan niistä paljon enemmän kuin mitä ne oikeasti on. Oikeasti naiset on tavallisia ihmisiä, mutta me luullaan, että ne parantaa meidät täydellisesti ja me odotetaan niiltä täysin epärealistisia asioita ja sitten me petytään uudelleen ja uudelleen, kun ne ei vastaakaan sitä epärealistista mielikuvaa, niin sitten tavallaan joo, että sillä tasolla sitten se parantuminen liittyy siihen, että sä niin kuin pystyt hyväksymään elämän sellaisena kuin se oikeasti on. Sä et yritä päästä olemaan takas vauva jonkun kainalossa tai hoivassa tai näin, vaan sä niin kuin pystyt olemaan ihminen, joka pystyy kohtaamaan todellisuuden sellaisena kuin se on, ja se ei ole se sama Eden, mistä me tavallaan lähdettiin, vaan täällä pitää maksaa laskuja ja pitää käydä töissä ja pitää käydä kuntosalilla ja pitää välillä tehdä paastoja ja se ei ole aina mukavaa. Niin tämmönen lisäys vielä. Tämä on oikein kiva. Mun mielestä nyt olisi aika lailla semmoinen niin kuin vähän viimeisiä sanoja, loppukaneetteja, jotain ohjenuoria. Semmoisia, että tässä kun nyt eletään mielenkiintoisia aikoja, niin kuin teknologia edistyy, kulttuurit sulaa yhteen, tulee kaiken näköisiä uusia kommervenkkejä ja tilaisuuksia, niin mitkä on semmoiset niin kuin ohjenuoret, millä me selvittäisiin? Meillä tuli tässä nyt tämä luottamus, rentous, sitä kautta avoimuus, tämmöisiä niin kuin avaintermejä, mitkä sitoo aika hyvin niin kuin sitä meidän kenttää, että mitkä auttaa navigoimaan niin kuin tässä, kun liikutaan tasolta niin kuin ihan niin kuin prana-tasoista tuonne niin kuin ananda blissiin. Niin millä haluaisit tiivistää teidän ohjenuoria, kun liikutaan kohti tulevaisuutta parantumisessa? No, vaikuttaa siltä, että tämmöisiä selkeitä tulevaisuuden suuntia on tämmöinen kaikennäköinen poikkitaiteellisuus ja moninaisuus
se saattaa päteä myös kaikenlaisissa aistikokemuksissa, mutta myös tieteen aloissa ja ylipäätään ehkä jopa maailmankatsomuksissa. Et se, että tämä niinku dualismin, dualiteetti ja polarisaation vahvojen rajalinjojen vetäminen, niin saattaa olla sellaisia asioita, mitkä sitten ehkäisee sitä puhutaan vaikka esimerkiksi jostain tämmöisistä henkisistä kokemuksista ja miten päästään johonkin leveleille erilaisiin tietoisuuden tasoihin ja siellä on se vaikuttavuus ylipäätään, niin se volyymi, niin se tulee sen moninaisuuden kautta niin paljon helpommin kuin niiden yksittäisten gadgettien kautta. Ja tässä niin omalla alalla se on niin selkeästi nähtävissä, kun siellä on tämä niin tavallaan kova tiedepuoli ja sitten on tämä kvanttipuoli ja henkinen puoli ja kaikki on niin kuin käsi kädessä, mutta niin kuin itsellä näyttää siltä, että ne vastaukset nimenomaan niin kuin löytyy niiden välistä ja loppujen lopuksi niin kuin ei välttämättä, että saattaa olla, että puhutaan samoista asioista, mutta vaan eri katsontokulmasta ja eri sanoilla, eri terminologioilla. Mutta se, että se kaikkialla muuallakin taiteessa ja yhteiskunnan kehittymisessä se ehdottomasti vaikuttaisi siltä, että tämä olisi niinku se suunta, ja mä uskon siihen kyllä se niinku terveydessäkin vähintään siinä mielessä, että osattaisiin katsoa eri tasoilla ja laajemmassa katsannossa etsiä niitä vastauksia. Kumpi haluaa? No, mä voin sanoa, mä just tässä Ossia kuunnellessani mietiskelin, että voisin pitää jonkinlaisen puheenvuoron siitä, miten alkuperäiskansojen luonnonterveysviisaus ja sielun palautus yhdistyy tulevaisuudessa moderniin lääketieteeseen ja fuusioituu, mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että voisin tuoda tämmöisen yhden ansan tai tämmöisen niin kuin konseptisysteemin vielä esille, joka on usein ansa meille niin kuin parantumisasioissa. Eli tavallaan se, että näkee semmoiset niin kuin tasot siinä, että sulla on se syvä traumojen parantamisen taso, jota monet ei ymmärrä. Kun mä ajattelen, että meitä kuuntelee varmaan aika näissä asioissa sivistyneet ihmiset, niin se, että tämä syvä traumojen parantamisen taso on tosi tärkeä ja siinä pitää mennä niin kuin tavallaan sinne perille asti, jos jotain traumoja sieltä niin kuin löytyy. Mutta tähän ihmiset jää tosi usein kiinni. Eli just tavallaan se, että on vaikea ymmärtää se raja, että missä kohtaa sä oot oikeasti parantunut ja missä kohtaa sun pitää niin kuin lähteä liikkeelle ja toimimaan. Eli tavallaan me odotetaan usein sellaista, niin kuin, että kaiken pitää yhtäkkiä alkaa vaan aivan itsestään tapahtua ja virrata ja elämä ei saa tuntua millään tavalla vastenmieliseltä tai vaikealta tai ikävältä tai haastavalta tai muuta. Että kyse on vaan koko ajan siitä, että mä en ole vieläkään parantunut. Ja musta tuntuu, että tässä on niin kuin monet jumissa. Ja se tavallaan se yksi aspekti parantumisessa on ehdottomasti semmoinen, no sanotaan nyt vaikka joku tämmöinen karmajoogan tyyppinen toiminta ja semmoisen niin kuin soturienergian herättäminen, että karaistaan itseämme ja voimistetaan itseämme. Jos se parantumisen niin kuin syvää traumapäätyyn meneminen ja kaikki tämä on niin kuin tavallaan sen feminiininen puoli, niin sitten ehkä tämä on vähän semmoinen niin kuin maskuliininen puoli, että sitten pitää lähteä sieltä trauma-identiteetistä ja sieltä niin kuin kärsimysidentiteetistä pois ja ymmärtää, että elämä ei ole sellainen, että sen täytyy tuntua tosi kivalta koko ajan, vaan se on välillä raskasta ja tympeää. Ja sitten vielä kolmantena konseptina niin kuin tämmöinen rukouksen näkökulma, joka on mun mielestä hyvin väheksytty näkökulma ja hyvin korostettu näkökulma on juuri sitten myös toisaalta tämä, niin kuin tämmöinen, sanotaan, että se menee jopa semmoiseksi myrkylliseksi soturiksi, jolloin sä niin kuin aina vaan yrität kehittää itseäsi paremmaksi ja paremmaksi ja sä et ikinä ole tyytyväinen siihen, missä sä oot menossa. Tietyllä tasolla se on totta, että kyllä me aina voidaan vähän kehittyä ja näin päin pois, mutta jos mä lainaan tavallaan Antin Internal Family Systems niin kuin, tavallaan näkökulmaa, niin itse asiassa siinäkin
niin voidaan käyttää tekniikkaa ja ehkä usein käytetäänkin, että me luovutetaan pois meidän intensiivisiä tunneenergioita. Niin kuin, että se en ole minä, joka parantaa minut, vaan se on tavallaan minä, joka luovutan tämän niin kuin asian pois. Ja mä uskon ihan aidosti, että tämä voi olla monille haastavaa uskoa, että Jeesuksen rukoileminen tai joku voisi niin kuin tehdä meille yhtään mitään. Mutta mä uskon, että monet ihmiset, kenen mä oon kuullut kertoneen, että koska joillekin se on Jeesus, joillekin se on Jumala, joillekin se on Krishna, joillekin se on kuka ikinä, mutta kun sä osaat olla niin tyhjä ja niin minätön, että sä et kuvittele olevas aina joku, joka itse jotenkin tekee jotain, vaan sä oikeasti tulet kokonaan siitä pois, että nyt joku armo, joku minua suurempi voima, niin kuin auta mua, ota tämä kärsimys pois, anna mulle jonkinlainen pelastus, niin sillä tavalla voi oikeasti tapahtua. Se ei ratkaise yksin kaikkea, mutta se on yksi tärkeä osa, jota monet ei uskalla tehdä, koska ne haluaa olla se, joka paranee. Ja silloin se tulee sitä väärästä minä-kuvasta käsin. Tosi tärkeää. Tämä on se luottamus-rentous-teema. Niin kuin semmoinen hyvä avain myös, että muistaa myös tämä. Mitäs Antti sanoisi tähän? No, tuohon mielellään jatkan, että mitä me käydään tämmöistä isoa feminiini-maskuliinikeskustelua ja puhutaan, että on toksista maskuliinia nyt liikaa liikkeellä ja sitä jotenkin pitäisi niin kuin vähentää. Musta tuntuu, että toksista maskuliinisuutta on niin kuin maskuliinisuuden puute ja oikeastaan ainoastaan sille maskuliinisuudelle voi jotain tehdä. Että siinä feminiinissä ei sinällään ole mitään niin kuin parannettavaa ja sitä ei voi suoraan niin kuin käskeä, vaan että sitä maskuliinisuutta suojelevaa voimaa, niin sitä lisäämällä se feminiinikin niin kuin tervehtyy ja pääsee niin kuin ilmentymään. Ja se tuntuu olevan se niin kuin järjestys, se ikään kuin luonnon laki. Että jos niin kuin freudilaisittain kärjistää, että asiat on niin kuin meidän joku sisäinen lapsi kokee, että on joku äidin vika, niin sitten viime kädessä se on kuitenkin niin kuin isän tai sitten lopulta niin kuin oma se vastuu. Että sen niin kuin vastuun ottamalla ja niin kuin Sami sanoi, että sitten vaan niin kuin sieltä käsin toimimalla niin tasapaino palautuu. Ja että mihin voi niin kuin luottaa. No, mieli menee niin kuin menojaan. Että se ei ole semmoinen niin kuin solidi niin kuin peruskivi, mihin voisi niin kuin jatkuvasti luottaa, eikä oikein niin kuin tunteisiinkaan nyt aina voi luottaa, että voisi aina niin kuin tunnepohjalta operoida. Ja mä en nyt muista suoraa lainausta, mutta referoin niin kuin Aleksis Kiven heittoa, että kun elämästä tuntuu, että on niin kuin paljon niin kuin asiat liikkeessä eikä oikein löydy semmoista kiintopistettä, että ei tiedä mihin voi niin kuin nojata, niin kuin Kalevalaan voi nojata. Kiitos. Oli mukava kuulla teidän mielipiteitä ja tämmöisiä perspektiivejä. Tästä kosketettiin nyt jonkun verran tätä kenttää, päästiin niin pureutumaan vähän näihin mentaalisiin tasoihin myös, jotka ei ole aina niin selkeitä, niin kuin todettiin, että siellä on paljon hämmennystä ja hirveästi ohjelmointia ja pitää käydä ALIA-yliopistot uudestaan eri tavalla itsensä kanssa myös niin kuin tässä prosessissa. Ja mä oon tosi tyytyväinen tähän myös silleen, niin siltä kannalta, että tämä on myös just se meidän suhtautumisessa ympäristöön se niin kuin tietynlainen haaste, että just tämä niin kuin mentaaliset blokit ja sitten tämä tämmöinen niin kuin vääntäminen ja tämmöinen niin kuin tietynlainen niin kuin meneminen, että semmoinen luottamus ja rentous ja tämmöiset teemat on just siinä niin kuin mun mielestä meidän kestävässä terveydessä ja toiminnassa keskeisiä. Ja tästä on hyvä jatkaa. Kiitos teille. Kiitos. Ja yleisölle tästä kokonaisuudesta. Aivan.